Yeah. Hyvä, hyvä, hyvä iltaa Imatra, hyvä iltaa Suomi, hyvä iltaa koko maailma. Aivan jäätäviä teknisiä ongelmia, josta johtuen tämä striimi tullaan nyt toteuttamaan aiemmasta luvatusta poiketen yhdellä kameralla, ja jälkitallenne tulee sitten sillä varsinaisella Karelian kolmen kameran kuvalla. Suomesta, hän tulee Helsingistä. Hänen seuraansa on GVKym Helsinki. Tämä 23-vuotias, 176-senttinen ottelija painoi kummituksessa tasan 57 kiloa. Hän on vapaaottelu Suomen mestari. Hänen amatöörirekordinsa on 5 voittoa vai 2 tappioa. No hyvät naiset ja herrat. Ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, Murat Jarkai! No niin, tosiaan tervetuloa tänne Karelia Fightin pariin. Pahoittelut todella suurista teknisistä ongelmista, mutta ilmeisesti nyt striimi kuitenkin toimii jollain tasolla. Ei muuta kuin ensimmäinen matsi tässä käynnissä. Ja tosiaan kyseessä on pro-ottelu, painoluokka 56,7 kiloa sen alle. Sinisessä kulmassa Rohulla Yusuf Mac Stockholmista ja Quatrat Dargai GB10 punaisessa kulmassa. Kyllä, ja Dargailla tosiaan sitten punaiset teppaukset ja nyt hyvä ote sitten ruotsalaisesta, jolla tosin underhookki. Ja nyt meillä meni niin viime tinkaan tämä striimin jakaminen, että laittakaa kaikki mahdolliset tahot jakonappia tykkäystä. Jengi löytää striimin pariin. Joo, tosiaan todella suuria teknisiä ongelmia. Joo, voidaan kyllä sitten jossain vaiheessa ehkä vähän avata niitä lisää. Kyllä. Mutta onneksi saatiin jonkunlainen striimi kuitenkin tähän aikaiseksi. Kyllä, aiemmasta poiketen tosiaan tämä nyt tulee yhdellä kameralla, mutta se johtuu siitä, että muuten ei olisi tullut kuva ollenkaan. Juuri näin. Siellä tosiaan Yusuf nyt prässää Dargaita, mutta Dargai ajaa siihen yhteen jalkaan ja tuommoinen puolittainen alasvienti siitä, kumpikin ottelija kuitenkin pystyssä. Yusuf heti sitten siitä ylös ja nyt Yusuf osuu päälle, lyö painavasti ja tämä kyllä on tässä. Kyllä. Valitettavasti. Yusuf osuu todella painavasti tuossa ja valitettavasti meidän suomalaisten kannalta se osuu tuonne Dargain leukaperiin. Ja
ja hän siitä pääsee sitten vielä muutaman pommin päästelemään siitä päältä, ja valitettavasti Aaltonen joutuu menevään siihen sitten väliin ja keskeyttämään ottelun. Kyllä, juuri näin. Ja nyt kun tosiaan noita teknisiä ongelmia oli aika reilusti, niin arvostettaisiin suuresti, jos kerrotte, onko äänen ja kuvan laatu ihan ok. Varmistetaan vielä, että homma toimii, koska tosiaan hetki sitten vielä niin ei ollut minkäänlaista kuvaa saatavilla. Harmillinen tappio debyytissä Quattro Dargaille tosiaan. Tämä oli siis hänen pro-debyyttinsä ja siinä kaveri osui tosiaan painavasti leukaperiin. Ja näin se välillä kyllä menee. Kuten tiedämme, vapaaottelu on laji, jossa yksikin virhe voi maksaa kirjaimellisesti ihan koko otteluun. Että nyt sai vastustaja, ruotsalais vastustaa hyvät osumat ja homma oli sillä sipuli. Ja tosiaan voitto nyt siniseen kulmaan Rohulla Yusuf. Ja näin ottelijat osoittavat molemmin puolesta kunnioitusta heti ottelun jälkeen, mikä on tietysti hyvin tärkeää. Laji itsessään niin brutaali onkin, niin käytöstavat pitää silti kunnossa olla. No niin, nyt tässä yritetään säätää pikkusen tätä selostuksenkin volyymiä. Toivottavasti se auttaa. Homma toimii. Täällä on tosiaan nämä äänentoisto on niin kovalla, että tässä tulee varmaan vähän väkisinkin vahingossa huudettua itse tähän selostukseen myös. Joo, pyritään ettei hirveästi huudeta ylimääräistä, mutta tosiaan musa raikaa isolla volalla, niin helposti tulee sitten itsekin hieman kovemmin huudeltua tähän mikrofonin ääreen. Mutta tosiaan Kaino pyyntö, pankaa striimin jakoon, tämä tuli nyt niin kuin oikeastaan vähän liiankin myöhään jakoon, niin voi olla, että kaikki ei löydä heti striimin pariin, niin painakaa jakonappia, tykkäystä, mitä ikinä, mikä nostaa algoritmilla sitten striimin sinne YouTubeen helposti löydettäväksi. Seuraavassa ottelussa nähdään IMAF-säännöillä MMA Imatran Lauri Ranta, ja hän saa vastaansa Norjasta Evolve Academia edustavan Martin Aftretin. Tämä 28-vuotias, 183 senttinen ottelija painoi punnituksessa 76 kiloa 800 grammaa. Hänen lajitaustansa on Brasilian Jiu-Jitsu. Hänen amatörin rekordinsa on 7 voittoa vai 3 tappiota. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the blue corner from Norway, Martin Aftret! Rekordinsa on täällä pelkkiä voittoja. Hänen lajitaustansa on Brasilian Jiu-Jitsu, potkunyrkkeily sekä nyrkkeily. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, Lauri Ranta!
No niin, humpat soitettu ja Lauri Ranta aloittaakin heti aktiivisesti hyökkäämään sieltä punaisissaan. Joo, vastassa tosiaan norjalaisottelija. No niin, Ranta osuu todella kovaa. Pari kertaa tuonne yläkertaan. Afteret painaa selän puolelle sieltä. Ranta hyökkää jalkalukko. Heti jalkalukko kiinni. Afteret hyvin hereillä ja puolustaa. Jälleen lähtee Ranta jalkaan kiinni. Kyllä. Mutta norjalainen kontraa ihan hyvin vielä toistaiseksi. On hetkellisesti kyllä norjalainen aika pulassa näiden Lauri Rannan aktiivisten mattohyökkäyksien jäljiltä. Mutta nyt kyllä norjalainen pääsee tuohon päälle. Kyllä. Tuohon half guard-tyyppiseen positioon tuossa noin. Ja katsotaan nyt sitten, että lähteekö Ranta tuolta rakentamaan alta jotain vai varmasti suht nopeasti lähtee sviippaamaan sitten. Sieltä mökä on aikamoinen täällä Imatralla. Jo. On todellakin. Kaikki hyvin vielä Rannan. Joo, selkeästi kyllä nyt on jujutsukikkoa lähdetään hakemaan tuolta jatkuvalla ketjutuksella. Suora jalkalukko on nyt kovasti hakusessa Lauri Rannalla. Kyllä. Joo, hän ei kyllä halua luopua tuosta jalosta ollenkaan. Se on, tässä on se vaara, mikä vapauttelussa on, kun lähdetään hakemaan jalkalukkoja, niin kyllä kaveri voi lyödä. Nyt on norjalainen osunut aika monta painavaa osumaa tuosta päältä. Edelleen lähtee Ranta rakentamaan suht huolettomaan oloisesti. Kyllä. Pyörii hyvin tuolla alla. Nyt on lähellä. Nyt näyttää hyvältä. Ihan ei riittänyt. Hyvin lähellä oli. Joo, kyllä näki jo norjalaisen ilmeestä, että nyt ollaan kipurajalla. Joo, ja käsi oli aika siinä selkeästi taputtamista vaille valmiina. Kyllä. Sieltä nyt tulee vielä reklamaatio, että ääni ei kuulu, mutta nyt on niin yksittäinen kommentti, että onko tosiaan näin, että ääni ei kuuluisi. Studion mukaan pitäisi kyllä näkyä ja kuulua. Joo, välillä ollaan pätkästy tuota äänifiidiä tuosta pois silloin, kun noi musat soi tuossa kovimmillaan. Kyllä, juuri näin. Nyt siinä Afteretilla hyvä päällipositio, josta hän pääsee lyömään half guardista, mutta käytännössä melkein sivusidonnasta. Kyllä. Niin hyvin hän on päässyt tuonne ylös. Kuuluu, hyvin kuuluu. Hienoa. Hyvä juttu. Tosiaan toista ottelua mennään tässä kyllä. Karelia Fightin aikaisemmin tuossa kysyi, Sinimarja Heikkinen kysyi, että otellaanko kaikki ottelut putkeen vai tauko. Ja neljä ottelua, vartin tauko. Eli tosiaan neljän ottelun välein pidetään lyhkäinen tauko tuossa. Kyllä. Joo, ja tosiaan vielä kertaalleen suuret pahoittelut täältä meidän päästä noista isoista teknisistä ongelmista. Tunti tapeltiin tosiaan yhteyksien kanssa ja ei vaan saatu mitenkään toimimaan, niin jouduttiin nyt sitten tuottamaan tämä meidän striimi tällä meidän perinteisellä yhden kameran systeemillä, mutta pelko pois, monikamera tallenne tulee sitten aikanaan tuonne Karelian omille sivuille. Kyllä, sitten on laadukasta kuvamateriaalia katsottavissa jälkikäteen, mutta koska oltiin luvattu livestriimi, niin sovittiin sitten tapahtuman vastuuhenkilö Mikko Suvannon kanssa, että striimi tulille vaan ja tallenne tulee sitten tosiaan meille myöhemmin. Hyvä, sitten valmiina toiseen erään. Mutta joo, semmoisia ongelmia, mihin ei olla aikaisemmin törmätty koskaan ja useampi alan ammattilainen niitä yritti ratkoa, mutta valitettavasti niistä ei päästy yli eikä ympäri. Sitten kierrettiin se näin. Nyt lyö Ranta hyvin vastaan. Afteret siitä suivaantuneena syöksyy jalkoihin. Joo, nostaa pakkiin pari aika väkevän näköistä polvea. Joo, noissa on aikamoinen vipuvarsi tuolla pitkällä ruodolla. Nyt näyttää kyllä pahalta. Joo, alta pois pitää päästä. Norjalainen on kuin riivattu. Yllättävää, että norjalainen haki sen alasviennin. Hänellä meni todella hyvin tuossa pystyssä. Itse en olisi välttämättä tuossa tilanteessa lähtenyt. Se oli hyvin lähellä, että hän olisi saanut löytyä katki jopa ottelun. Juuri näin. Ja tosiaan tapahtuman kakkosottelu tässä menossa vastakkain. Lauri Ranta ja
Martin Aftret. Eli toinen ottelu MMA Imatra vastaan Norja Evolve Academy. Juuri näin. Siellä nyt lähtee norjalainen hakemaan vähän väärälle puolelle käsilukkoa, koska nyt tulee selkä vastaan. Joo, loppuu tila kesken kyllä tuossa. Seinä vastaan. No, ehkä se tästä vielä onnistuu kääntää. Nyt näyttää todella tiukolta. Suora käsilukko. Ai, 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 ja sieltä. Kyllä se vaan tuli sieltä sitten kuitenkin. Hieno voitto norjalaiselta. Joo, norjalainen selvästikin tiesi mitä teki. Kyllä, komea lopetusvoitto. Vesa Julinille vastaus. Tosiaan meillä oli aivan jäätäviä teknisiä ongelmia, josta johtuen monikameralähetystä ei saada laitettua ulos, mutta se tulee myöhemmin tallenteena Karelian omaan jakelukanavaan. Juuri näin. Nyt kuitenkin saatiin livestriimi, mikä oli se mitä oltiin luvattu. Vaihtoehtona oli se, että joko ei live-lähetystä ollenkaan, tai sitten tällä meidän perinteisellä yhden kameran taktiikalla. Ja tosiaan ajateltiin, että se kuitenkin palvelee ihmisiä paremmin, että vaikka sitä luvattua monikamerastriimiä ei saatukaan valitettavasti teknisistä ongelmista johtuen aikaiseksi, niin edes jotain. Toisessa erässä ajassa 1:38 suoralla käsilukolla. Winner by Academy, Blue Collar, Martin Affleck. Ja tosiaan voitto suoralla käsilukolla toisessa erässä Evolve Academy Trondheimin Martin Affletille. Ja tosiaan pidetään nyt mikrofonit päällä tässä näin ja annetaan tulla kaikki hommat tänne eetteriin. Hän on 23-vuotias, tämä 170. Kyllä, kyllä. Ja sitten nähdään aivan jäätävän kovatasoinen ottelu seuraavaksi. Joo, nähdään. Nyt on Ruotsin Diyar Kızılkaya Tukholmalta, joka saa vastaansa Ilias Lagirin Sisugymiltä. Kyllä. Ja mikäli nyt ei ole vielä tullut aiemmin selväksi, niin Ilias on kyllä ehdottomasti yksi taitavimpia amatöörejä, mitä Suomessa on. Punaiseen kulmaan kutsuttava ottelija tulee Suomesta. Hän tulee Järvenpäästä. Hänen seurassa on Sisutsy. Tämä 19-vuotias, 179 senttinen ottelija painoi punnituksessa tasan 70 kiloa.
Ennen tätä iltaa hän on uraa laitanut 12 kertaa, hänellä on 10 voittoa vain 2 tappia. Hän on kaksinkertainen vapauttunut Suomen mestari. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, Ilias Latuin! Sitten mennään Ilias Laguirla tosiaan Suomen asu, otteluasu päällä, virallinen. Kyllä. Kansainvälisessä vapaattelukisossakin nähty kisashortsit. Ja vauhdikas lähtö oli kyllä. Joo, Laguir ei kyllä yleensä ole paljon kuvia kumarrellut. Ei, ei. Laguirista noin yleensä hän on hyvin monipuolinen, no klassisesti moderni vapaaottelija. Kyllä, ja ei heikkouksia. Ei, juuri näin, ja jo ollaan selän puolella. Näyttää todella hyvältä Laguirin kannalta. Nyt pääsee ruotsalainen vähän siinä kuitenkin parempaan positioon päälle. Joo. Laguir kuitenkin ottaa sitten suljetun gaardin tuohon heti kiinni ja nostaa gaardin aika korkealle. Kyllä. Katsotaan lähteekö rakentamaan sieltä sitten hyökkäystä. Siellä on triangelia tai sitten mahdollisesti jotain käsilukkovarianttia. Kyllä, ja hyvin pyörähtää lantiolla. Laguir hakee siellä suoraan käsilukkoa. Kyllä, käsi on nyt kiinni. Siellä on ote, ei ole vielä käsi suorana. Ei, ja ote kirpoaa. Kyllä. Ja nyt sitten taas rauhassa uutta uhkaa rakentamaan. Todella aktiivinen gardi Laguirilla. Hän hakee koko ajan sieltä erilaisia lopetusvaihtoehtoja. Ei anna ruotsalaiselle hetken aikaa armoa siinä. Nyt Laguirilla varpaat siellä häkissä. Näytti siltä, että ne meni vähän puoli vahingossa. Ja jälleen lantiolla hyvin liikkuu Laguir ja pyörähtää sinne ruotsalaisen alle hakien varmuudella suoran käsilukon paikkaa. Joo, ja nyt hän tekee itselleen lisää tilaa, siitä pääsee kääntämään itsensä pois tuolta häkistä. Kyllä, missään nimessä ei... enemmän tilaa rakentaa niitä hyökkäyksiä. Missään nimessä ei jää sinne makaamaan passiivisena, vaan hyvin aktiivisesti pyrkii saamaan ratkaisua. Juuri näin. Sitten suljettuun gaardiin hetkessä, sitten pyörähdetään kohta lantiolla siitä. Näin juuri, nyt olisi tilaa siellä katkaravulle. Ja siellä sviipi ei aivan läpi. Ja Laguirin kulmasta sanotaan, että sieltä vaan ylös ja samalla sekunnilla Laguir pomppaa pystyyn sieltä. Ja näin Ilias heti sieltä vartalla potkulla. Lähtee todella aggressiivisesti. Ruotsalaista. Kyllähän tässä ollaan, heti kun ollaan pystyssä, niin tämä on niin kuin hyvin... hyvin yhteen suuntaan tämä liikenne. Oh. Ja Laguir hakee kaadon sieltä. Kyllä, kisilka ja selälleen. No niin, nyt sitten Laguir pääsee sieltä päältä jakamaan noita osumia. Ja hakee taas sen selkäposition. Nyt taitaa olla vain eräloppua kesken. Ei taida ihan ehtiä.
mutta näyttää hyvältä tuomareille aina. Kyllä. Lähtee aktiivisesti. Ja näin, ensimmäinen erä tulee päätökseen. Joo, ja tosiaan kaikenlainen palaute, niin erittäin tervetullut. Heti jos tuolla tavalla ääni särkee tai jotain muuta, niin laittakaa vaan, niin teille tätä kuitenkin tehdään. Näin, niin. Ensimmäinen erätauko taputeltu. Joo, siirrymme toiseen erään. Varmastikin suurimmat höyryt päästelty tuossa ensimmäisessä erässä. Uskoisin, että nyt nähdään pikkasen taktisempi laguir tässä erässä. Kyllä, juuri näin. Adrenaliinit dumpattu ja ne, mitä tuossa nyt näki, niin mielestäni laguir oli kyllä selvästi askeleen edellä. Että pieniä huolimattomuuserheitä saattoi käydä, mutta edelleen pientä särinää äänessä. Joo, katsotaan mitä sille voidaan tehdä. Ja näin kauniisti heittää laguiria heti mountin pääpuolelle. Ja siitä naputtelee sitten osumia päältä mountissa ollessaan. Joo. Ja selän puolelle laguir. Kättä kaulalle. Päästään ruotsalaisen kuitenkin kääntymään vähän. Hienoisia virheitä tuossa mattotuoskentelyssä nyt kyllä kuitenkin laguirilla on. Sieltä pääsi ruotsalainen hetkellisesti pyörähtää jo tuosta huukeista irti. Ja näin edelleen mennään erittäin vahvassa laguirin kontrollissa. Tuon parempaa paikkaa ei vapaaottelutilanteessa voi juurikaan olla kuin selkä. Hyvin ottaa ruotsalainen kyllä nämä mattotilanteiden puolustamiset ja nyt pääsee sitten kääntämään itsensä päälle. Joo, laguir on jopa ehkä hieman yliaggressiivinen nyt tuossa omassa kyllä, tekemisessään. Kyllä. Samaa mieltä, että vähän nyt on liikaa höyryä. Hienosti pyörähtää laguirki sieltä, mutta ruotsalainen kontraa mainiosti päälle. Ja kyllä. Sieltä kisilka ja ui sitten laguirin suljettuun kaariin päälle. Joo, tuo hieman toi laguirin toi yliaggressiivisuus tuossa kontrolloivassa positiossa, niin johti nyt sitten tähän näin, että ruotsalainen pääsi tuohon päälle, mutta nyt sitten laguir kiristääkö sieltä mahdollisesti triangelia sitten? Kyllä, kovasti on hakusessa ainakin. Ruotsalainen näyttää kuitenkin kohtuullisen vielä toistaiseksi ainakin niin rauhallisesti olevan siinä. Joo, ja erä meinaa kyllä loppua kesken, ei tosta vielä ihan valmista tule. Ja näin kakkoserä päätökseen. Joo, yritetään saada tuo äänenlaatu mahdollisimman hyväksi. Tässä on tosiaan ollut, nyt on ensimmäisen Suomen MM-kapin jälkeen vähän ongelmia teknisesti, erityisesti kuvan kanssa, mutta toivottavasti nyt sitten saataisiin tuo äänipuoli myös kuntoon tähän. Round.
Näin, sitten mennään viimeiseen erään. Nyt vähän vauhtia pois ja lisää teknistä suorittamista, niin hyvä tästä tulee. Sieltä Kisilkajakin lähtee sitten ilottelemaan potkuillaan. Hyvin lyö Laguir vastaan takakädellä. Joo, eikä Laguirilla ei ole kyllä mitään hätää tässä pystyottelussa. Hyvin hävää ruotsalainen ensin lyö ja sitten saman tien shoottaa jalkaa. Joo, Kisilkaa ja painaa nyt sitten Laguiri tuonne häkkiä vasten. Kyllä yhdessä jalassa kiinni, vaihtaa kahteen. Vielä yhteen jalkaa ja hai, Krotsilla yrittää sieltä nyppästä Laguiria ilmalentoon. Noin lähtee puolustamaan Laguiri sitten, sproolaa vahvasti päälle. On kyllä kuluttava alasvientiyritys ihan varmuudella ruotsalaiselle. Tuossa menee kyllä hyvin nopeasti hapoille. Toisaalta kyseessä on viimeinen erä, että nyt voi laittaa kaikki paukut. Kyllä, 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 toki näin. Sieltä tulee tulosta. Mieleen ei olla hirveän ihmeellisessä positiossa, mutta hänelle toki se vahvempi on tuossa. Kyllä. Nyt Laguir voisi vaikka tiputella vähän lyöntäjä mielestäni tuossa. No, nyt se ei ole mahdollista enää, mutta... Joo. Laguir selvästi haluaa nyt pitää tuon positioon kuitenkin sellaisena, että Kisilkaja ei pääse vetämään häntä selälleen tuohon mattoon. Joo, juuri näin. Siinä on sitten, tilanne näyttää jo ihan erilaiselta siinä kohtaa. Tällä hetkellä hän ei ole hirveästi mitään vielä tapahtumaa itsessään tuossa. Toki alasvieniksi se lasketaan, mutta... Noin, ruotsalainen naputtelee sieltä lyhyitä lyöntejä oikeallaan kylkeen. Laguir voisi lähteä pyörähtämään sieltä nyt kyllä. Nyt sitoo enimmäkseen. Kyllä. Olisiko sitten, että laskee sen varaa, että Sinkkonen nostaisi heidät ylös. Hieno sviippi sieltä. Pääseekö ylös asti? Joo, Laguir pääsee sieltä ylös. Tosi fiksusti toimittu tilanteessa. Kyllä, maltilla katto, mutta nyt alkaa olla kohta kiire. Nyt pitää tulla alta pois. Nyt Laguir lähtee sitten hyökkäämään mahdollisesti tuonne käteen, ei tyytyy tuohon sivukontrolliin ja sieltä nyt, sitten. Nyt on tämän erän ensimmäiset vahinkoa, että... Oi, ja crucifix! Oli itse asiassa todella lähellä, että ottelu ei päättynyt ihan sekunneista tohon. Kiinni mielestäni. Todella hienosti käänsi erän loppuun. Kyllä. Nuori Laguir. Muun muassa alaikäisenä Suomen mestaruuden voittanut. Elias Laguir. Oh, ja näin me saatiin nyt paukautettua sitten meidän livestriimiennätyskin. Teitä on yli 400 siellä vastaanottimien ääressä. Kiitos jokaiselle teistä, jotka olette jakaneet, tykänneet tai kommentoineet. Ihan mahtavaa, että vapaaottelu kiinnostaa lauantai-iltana näin paljon. Joo, ja kyllä on pakko sanoa, että täällä on aika mukava määrä maksaneita katsojia myös paikalla. Siis täällä on ihan helvetisti jengiä suoraan sanottuna. Esimerkiksi tuossa vieressä me oleva anniskelualue, mistä saattaa johtua tämä äänen säröityminen, niin siellä on aika täyteen miehitetty. On, ja niin on katsomon puolellakin. Siellä on kyllä todella paljon porukkaa. Että... Erittäin jees. Vapaaottelu voi Imatralla oikein hyvin. Sehän vaan kelpaa. No niin, tämä oli tosiaan nyt sitten... Ensimmäinen näistä otteluista tänään, joka menee täyteen aikaa. Katsotaan, miten tuomarit näkevät tämän sitten omissa papereissaan. Kyllä. Oli kyllä vahva erän ja ottelun lopetus Laguirilla. Oli. Oli ihan väitänet sekunneista kiinni, että se olisi ollut katki. Niin siis siinä meinasi tuomari mennä väliin jo. Kyllä, no ei kaveri pystynyt puolustamaan laisinkaan. Ja tuomaripäätöksellä yksimielisellä voitto punaiseen kulmaan, eli... Sinne sitten Sisugymin Ilias Laguirille. Hyvä tasoinen ottelu oli tämä.
No niin, sitten onkin isoja poikia häkissä sitten seuraavaksi. Ai että. Kiitos kaikille, että tulitte kattoo Karina Fightin tänään. Kyllä mä tein tämän, tästä tapahtumaan olisi mahdollista. Kiitos. No niin, siitä vielä voittajalta kiitokset paikalle saapuneille yleisölle. Kyllä. Näin se homma toimii. Juuri ilman näin. Faneja ei ole kamppailu viihdettäkään. No niin, ystävät, mennään tällä illan neljänteen otteluun. Hakkii tuomariksi Mikko Aaltonen. Ja sitten... Ottelussa käydään sarjassa yli 93 kiloa. Ottelusuunniteltu kesto on 3x3 minuuttia. Raskaan sarjan ottelu tarjolla. Kutsutaan ottelija, tulee Virosta. Hänen seuraansa on Tokon Tallin. Tämä 25-vuotias 190 senttinen ottelija... Sininen kulma Tokon Tallinin Andrei Buturlakin. Hän on kaksinkertainen vapaa-ottelu. Häntä vastaan. Punaiseen kulmaan luupämmamaan Brian Aspegren, moninkertainen arvokisa kävijä ja myös kaksinkertainen vapaaottelu Suomen mestari. Kyllä, tässä on semmoinen pikku nyanssi, että Buturlakin on vissiin 115 kiloa painoa ja joo, jäätävän kokoinen järkälle. Joo, virolainen on tosiaan 10 senttiä pidempi. Ja painaa tosiaan 115 kiloa. Niin sanottu true heavyweight. Ja sitten live musiikin tahtiin. Brian Aspegren saatellaan häkkiin. Iso maailman malli. Kyllä, kyllä. No niin, no niin. Aikamoinen sisääntulo Brian Aspegrenilta. Pakko tykkää. Sitten mennään.
Aspgren tosiaan tunnettu nopeista nyrkeistään, jossa on tuhovoimaa aika lailla. Ja nyt parantuneesta painistaan, jota hän esitteli muun muassa SM-kisoissa. Kyllä, juuri näin. Mutta on kyllä iso mörkö vastassa. On todellakin. On. Kyllä. Painoluokkaa ylempänä tavallaan kuin missä Braikun olisi ehkä luonnollista otella. Kyllä, juuri näin. Tunnelma on todella sähköinen. No, tässä odotellaan, että milloin tulee ensimmäinen osuma. Sieltä se tulee. Toivottavasti ei nähdä ihan valtavan paljon pystypainia tuossa. Kyllä. Jolla sitten koittaisi tukahduttaa vastapuolen. No. Aspegren saa käännettyä kuitenkin Butularkkinin tuonne häkkiä vasten. Joo. Katsotaan nyt sitten sieltä, lähdetäänkö sieltä hakemaan Butularkin jonkunnäköistä kamppia. Joo, Buturlakin saa tosiaan Aspegrenin selälleen. Tämä on se myrkky. Mikä joo, ja nyt Buturlakin hän on mount positiossa. Kyllä, suoraan siihen. Nyt on pakko sitoa sitten Aspegrenin erittäin voimakkaasti. Kyllä, koska todella huono paikka hänelle tällä hetkellä. Ollaan häkkiä vasten ja Buturlakin on tuossa päällä. Nyt nähdään sitten, että mitä painiosaamista on saatu pelikirjaan. Tosi vaikea paikkahan totta on, kai. On todella vaikea paikka. Toistaiseksi vielä Aspegren on pystynyt sitomaan virolaisen kädet tonne sisälle, mutta kyllä ne sieltä pikkuhiljaa esiin tulevat. Kyllä, ja nyt alkaa sitten nopeiden liikkeiden. Ja Aspegren ui sieltä. Saako? Nyt sitten takakautta ulos. Näinkö pääsee? Se jää nähtäväksi. On aika ylhäällä Buturlakin. On, mutta käsi on kyllä tuolla. On seatbeltissä. Mutta näyttäisi kyllä siltä, että Aspegren saa tiputettua kaveria tuolta. Kyllä, ja kohta ollaan itse päällä. Ja näin todella fiksusti nappasi käden tuolta alta. Ja Aspegren päätyy halfguardin päälle. Kyllä. Hieno transitio kyllä. Brianilla kulmassa Olli Rainemo ja Aleksi Mäntykivi. Mäntykiven kanssa tuossa juteltiin pikkusen neottelun alkua. Hän sanoi, että tämä on tämä hänen oma uusi suosikkinsa, oli tämä biisi, mihin Aspegren käveli sisälle. Vai oliko se sittenkään ihan näin? Aleksi on no jotain sinne päin. Henkeä ja vereä metallimiehiä. Kyllä. Helppo allekirjoittaa itsekin metallimusiikin ystävänä. Ei siinä. Sisääntulo oli kyllä hieno. Siihen oli panostettu. Sehän vaan sopii. Nyt on hyvä tontti Aspegrenilla lyödä päältä sitten isompaa vastustajansa. Tässä kohtaa vastustajan painolla ei ole väliä. Juuri näin. Ja nyt ollaan pystyssä sitten. Onko Aspegren? Giljotiinia hakee Brian Aspegren. Oli, mutta pikkasen. Aivan no niin, erä loppuun. Erä loppuun, joo. Juuri näin. Tuo virolainen väsyneen näköinen. On, puuskuttaa. Hengittelee kyllä. Todella syvä. Aspegren taas Aspegren ei. Todella hyvä voimaisen näköinen. Joo. Ei halua penkkiä, ei halua istua. No niin, sitten ollaankin valmiina toisen erän alkuun. Äskeinen erä meni hieman ehkä yllättäen aika tuommoinen painivoittoisissa merkeissä. Joo. No uskon, että se on kyllä Buturlakinin tahtotila tähän otteluun. Eiköhän Aspegren ottaa heti häkin keskusta haltuun. Nyt vaan tarkkana noiden yläpotkujen kanssa. Että kyllä. Ei käy vastaavasti kuin äsken, että ollaan nopeasti painin puolella. Nyt vaan pitää katsoa, että ei jää tuonne häkkiä vasten. Ja hienosti kaataa Aspegren Buturlakin, niin siinä sai käännettyä liikkeen hänelle itselleen sopivasti. Kyllä. Ja nyt ollaankin sitten suoraan tässä selostamon edessä Aspegren hyvässä positiossa tuossa päällä. Eikä haittaa yhtään, vaikka Aspegren sieltä alkaisi kohta pudottelemaan pommeja virolaisen otsalohkoon. No siinä pojat vähän juttelee keskenään. Vaikuttaa siltä, että virolaiselta tulee tuommoisia niin kuin tahattomia äänähdyksiä alta. Ja nyt Aspegren pääsee siihen mounttipositioon takomaan, takomaan järkeä kaverin päähän. Kyllä.
Erinomaisen, nyt osuu hyvin. Ai että. Väkevää pommitusta Aspegrenilta. Tämä on lopun alkua. Hyvä lopun alkua, herran. Lopun alkua. Kohta loppu. Ja se oli ja siinä. Se oli siinä. Ja sinne. Sinne kiipeää Brian Aspegren. Virolainen tuntuu olevan hieman eri mieltä tästä päätöksestä, mutta aivan selkeä keissi. Joo. Ei tuossa ollut mitään epäselvää. Ei, hän, ihan kun hän olisi näyttänyt, että joku pitää hänen, tai että Aspegren piti hänen hanskastaan kiinni. Okei, okay, hyvä. Eli kun kehäkuuluttaja spiikkaa, niin ollaan me hiljaa. Okei, se kuuluu hyvin striimiin. No siinä tapauksessa ehdottomasti ollaan hiljaa. Joo, kiitos, totta kai. Kiitos tästä informaatiosta. Olemme joo, hiljaa. Juu, ja siis juuri näin, kun mehän ei voida sitä tietää, jos ei sitä kukaan sanoo, niin ehdottomasti. Voittaa toisessa erässä ajassa 1:05 teknisellä tyrmäyksellä punainen kulma Brian Aspegren. No niin. Aspegren ottaa yleisön. Näin se käy, kuulkaa. Ja tosiaan ja pian häkissä nähtävän haastattelun jälkeen alkaa tauko. Studio hiljenee. No niin. Ja tosiaan nyt 20 minuutin tauko. Striimi pysyy täällä pystyssä. Palataan hetken kuluttua asiaan.
minuuttia. Häkkiin tuomariksi Lasse Hokkanen. Kohta tänne sinisen kulmaan kutsuttava ottelija tulee Suomesta. Hän tulee Helsingistä, hänen seuraansa Combat Society. Tämä 39-vuotias 175 senttinen ottelija ajoi kummituksessa 76 kiloa 400 grammaa. Hänellä on Brasilian jiu-jitsun ruskea vyö. Hyvät naiset ja herrat, sinisen kulmaan Jyri Mikkilä! Tulee Suomesta, hän tulee Etelä-Pohjanmaalta. Hänen seuraansa on Emme Messinen Joki. Tämä 35-vuotias 182 senttinen ottelija ainoi kunnituksessa 76 kiloa 600 grammaa. Ennen tätä iltaa hän on otellut urallaan ammattilaisena 6 kertaa. Hänellä on 3 voittoa, 3 tappiota. Hyvät naiset ja herrat, punaiseen kulmaan Markus Missä Jakkot Mäkiventälä! Tosiaan illan viides ottelu, toinen pro-ottelu. Vastakkain Combat Societyn Jyri Mikkilä ja MMA Seinäjoen Markus Mäkiventälä. Mäkiventälä punaisissa ja Jyri Mikkilä sinisissä hanskoissa. No, hanskateippauksissa. Kyllä, kyllä. Tässä on nyt kokemus vastaan sitten Mäkiventälän hyvä ottelurutiini. Hän on otellut kuitenkin Hamarassa viimeksi tuossa syyskuun puolella. Kyllä. Voitokkaasti. Hetki sitten, joo, juuri näin. Ja sitten taas Mikkilällä monen vuoden tauko, mutta aiemmin sitten kyllä toki ollut ammattilaishäkissä ennenkin. Ja sieltä Mikkilä saa ihan hyvin tuolta koukulla osuman Mäkiventälän leukaan. Ja hyvin prässää mielestäni Mikkilä. Kyllä. Mäkiventälä joutuu vähälle takajalalla tuossa. Koukuilla jatkaa Mikkilä, tällä kertaa ei osumia.
Mikkilän parta, parasta A-luokkaa. Arvostan itse kovasti. Kyllä, kyllä. Joo, ei siinä ole nokakoputtamista Mikkilässä. Sieltä hyvä jabi sisään. Ja näyttäisi, että se vähän jopa niin kuin Mäkiventälä hetkellisesti hämmästytti. Joo, muutenkin nyt jotenkin näyttää, että tämä tapa, miten Mikkilä on aloittanut tämän ottelun, niin ei ollut ehkä välttämättä ihan sitä, mitä Mäkiventälä odotti. Joo, joo, kyllä. Tässä nyt on vähän semmoista niin kuin Mäkiventälän suunnasta, semmoista pientä kyttäilyä, että miten tämä homma lähtee rullaan. Mutta nyt kyllä hyvin ollut sitten jabilla ja takakädellä sinne sisään. Sieltä kroppaan potkua nostaa ihan näpsäkästi Mäkiventälä. Oi herra, oi, pieksuttaa. Voi hyvää päivää, mikä tälle. Ja, oh, ja oh. Luojan kiitos. Mäkiventälä ei lyönyt elää perään, koska se olisi ollut täysin tarpeetonta. Oho. Terve. Nyt oli kyllä aika rujo paluu Jyri Mikkilälle vapautteluhäkkiin. Onneksi siellä on ystävät ja hoitohenkilökunta lähellä. Se oli niin sanotusti boom headshot. Joo, kyllä. Kaunis tyrmäys. Ei kahta sanaa. Se oli nimittäin ykkösellä valot pois. Kyllä. Joo, se on juuri näin. Huhhuh. Oh, ja mukava nähdä kommenttikentästä, että myös Bohemi eli Max Blumfeldt on löytänyt striimin pariin. Joo. Vapaa oli kyllä tota... Oho. Oli tyly. Oli todella oli tyly. Oli todella tyly. Mäkiventälän osakkeet on aika kovassa nousussa. Erässä ajassa 2 minuuttia 48 sekuntia. Tyrmäyksellä punainen kulma Markus Mäkiventälä. Olipahan aikamoinen pommi. Aina ilahduttaa nähdä. Onnittelut voitosta. Se oli sun uran ensimmäinen tyrmäysvoitto, eikö totta? Kyllä, ihan ensimmäinen. TKO taitaa olla yksi tyrmäyksiä, ei taida löytyä salin. Mikä fiilis ottelusta unohtaa nyt se tyrmäys, kun tosi varmasti lähti molemmat kaverit lähti liikkeelle? No joo. Teidän kielessä sulla on mielenkiintoinen ottelu mulle, että oli pakko lähteä, kun sä pystyttänyt taktiikalla, kun sä kenen vamman tuossa muutama viikko sitten, joka nyt vähän hillitsi tuota painiintoa, niin oli mukava koittaa tästä pakotettuna pystyä heille. Ei, hyvin näytti sujuvan. Mites jatkossa Seinäjoella on helmikuussa kilpailut siellä ilmeisesti ottelu sinullakin? Joo, toivottavasti meistä joku vinkki sen järjestää, niin sitten yritetään päästä sinne kortille. Jos sinne järjestää, niin saadaan päästä. Joo, huoleni siitä, että olet sun ollut kortilla, sun otteluita on aina kiva seurata. Markus Mäkiventälä! Sieltä herrasmies haastattelu vielä perään. Ja Mäkiventälästä on kyllä tosi vaikea olla pitämättä. On joo, ja niin kuin tuossa Automaatti chatissa laittoi, että Mäkiventälä varsin kohtuullinen vuosi, 1-3 listasta 4-3 listaa. Kyllä, on ollut hyvä vuosi Mäkiventälällä ehdottomasti. Varmasti myös saanut jonkin verran lisää kannustusjoukkoja itselleen näillä otteilla. Mies on otellut vakuuttavasti niin Hamarassa kuin täällä Kareliassa. Sieltä hyvä nosto käyttäjältä Ananas Fanta ja Rasmus Vauhkosesta todellakin erittäin lupava nuori ottelija seuraavassa ottelussa. Häkkiin tuomaroimaan Mika Moukari-Sikkonen. Kohta tänne siniseen kulmaan kutsuttava ottelija. Hän tulee Virosta. Hänen seurassa on Tokon Tallin. Tämä 23-vuotias, 173 senttinen ottelija painoi punnituksessa 65 kiloa 300 grammaa. Hänellä on urallaan nimellään 11 voittoa. Hyvä tästä herra, ladies and gentlemen, to the blue corner from Estonia.
Hyvät ystävät, tänne punaiseen kulmaan kutsuttava ottelija tulee Suomesta, hän tulee Helsingistä, hänen seuraansa on GB10. Tämä vasta 17-vuotias, 176-senttinen ottelija painoi kummituksessa tasan 65 kiloa. Hänen listansa käsittää 9 voittoa vai 3 tappiota. Hän on judon yleisen sarjan Suomen mestari. Hän on 18-vuotiaiden MM3. Nuoresta iästä huolimatta hänellä on tilillä hurjat 500 judo-ottelua. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, Rasmus Valkonen! Ja nyt tosiaan sitten häkkiä kohti lähtee astelemaan GB10 nuori hurja Rasmus Vauhkonen, jonka otteluita kyllä todella mielellä katsoo. Äärimmäisen tekninen vapaa-ottelija nuoresta iästä huolimatta. Ja näin ottelu Rasmus Vauhkosen ja Anatoli Chernobyn välillä on valmis alkamaan. Äärimmäisen lahjakas Vauhkonen. Kyllä, ja välittömästi viekin Chernobyn tonttiin. Sieltä todennäköisesti ei ihan heti olla nousemassa ylös. Kyllä, juuri näin. Rasmus Vauhkonen tosiaan voitti Suomen mestaruuden tänä vuonna ollessaan alaikäinen, että kertoo kyllä miehen tasosta aika paljon. Kilpailussa painoluokassa vieläpä. Juuri näin. Erittäin taitava ottelija, kunhan nyt ei vaan syötä sitten itseänsä mihinkään vahinkoihin. Yhdellä kädellä giljotiinia tuosta tuskin tulee. En tuskinpa. Ja hirvittävä kisarutiini todellakin nuorella miehellä alla. 500 judomatsia alla ja sitten vähän vaparia siihen ruvetaan rakentamaan päälle. Niin kyllä. Voitte kuvitella, että ei paljon hikoiluta tämäkään areena. Joo, tuskinpa. Näin saa Vauhkonen päänsä vapaaksi. Ja sitten alkaa mattokontrolli. Mikä on ilahduttavaa, että vaikka hänellä on judotausta, niin hän on itse aika hyvä pystyssä. Kyllä, ehdottomasti. Todella kokonaisvaltainen ottelija. Kyllä, nyt jo. Ja sieltä mennään. Ja näin. Kyllä. Sitten se, mikä hänellä on etuna varmasti tuon taustansa takia, niin hänellä on hyvät käsilukot ja vuoren varmasti aivan jäätävä tasapaino, niin kuin judokoilla tyypillisesti on. Että on ja todella vaikea kaataa. Todella kova skrämbläämää. On sellaista räjähtävyyttä ja niin kuin, tietysti se ottelurutiini tuomaan kokemusta. Kyllä. Kamppailutilanteesta hyvin lyö sieltä heti, kun on paikka. Näin pelaa Maltila siinä Vauhkonen. Tällä heti, kun sieltä tontti aukeaa ja pitää kuitenkin hyvän posturan siinä, hyvän beissin. Hyvin kyllä Vauhkonen nyt dominoi tätä kyllä erää. Kyllä joo, ja hänellä ei tosta mikään kiire, että hän napsii varmoja osumia sieltä ja ottaa ekan erän nimisään, sitten rupeaa varmaan ruvakkaan sukiremmälle toista ja kolmatta erää, jos tarvii. Juuri näin. Näinhän se on, että alla olevan on tehtävä se duuni.
Sieltä napsii hyviä osumia Rasmus Vauhkonen päältä. Aina selkää suoraksi ja sitten pari pommia. Ja katsotaan uudestaan tilannetta, löytyisikö jotain ohituspaikkoja vaikka. Juuri näin. Joo, ei ole mukava paikka olla tuossa noin taitavan ottelijan alla tuossa olla koko erän. Sieltä on aika vaikea vielä yrittää tulla pois. Hyvin erän loppuu vielä. Nähtäisikö tässä erässä, no niin, juuri kun oli sanomassa, nähtäisikö tässä pystyilottelua, niin sieltä se tälläs heti Vauhkonen. Niin, Vauhkonen tööttäisi ensin yhden kerran yhden lyönnin tuonne perille ja sieltä sitten samat jäi jalkoihin ja tonttiin. Se oli niin sanottu hämylyönti, pohjusti alas viettää. Kyllä. Aina vaan, että se meni aika hyvin perille. Joo, kyllä. Sitten taas lähdetään. Kyllä ei ole helppoa tuossa olla alla. Sivukontrollissa ei. Vauhkonen. Siinä ei ole helppoa eikä kivaa olla. Ei, ei. Hyvin siltas kyllä virolainen, mutta Vauhkonen hyvin hereillä korjaa posturan siihen sivulle. Joo, eikä tuommoinen perussiltaus ei kyllä riitä Vauhkosta vastaan. Se on totta. Se vaatii ihan eri luokan temppuja, jos tuolta haluaa tulla pois alta. Kyllä, nyt haki hyvin Chernobyl, hän siltasi sitten yritti paeta lantiollaan, eli niin sanottu katkarapu, mutta Vauhkonen huomasi tilanteen ja korjasi heti. Kyllä näillä näkymin niin ei todellakaan ole Chernobyl nousemassa ylös. Ei ole kyllä tulossa avuin. Niin kliinistä on toi Vauhkosen näin, ja nyt hän etenee sitten selän puolelle. Ja no siinä on Chernobyl paikka. Hyvin ajaa kyllä. Joo, ei kyllä auta. Ei. Painava polvi sinne keskivartaloon, ja höyryveturin lailla siellä sitten Vauhkonen puskee Chernobyl kohti häkireunaa. Se oli hetken huohdus, ja se oli sitten kyllä takaisin. Joo, ja saman ohjelman pariin. Joo, ja aika paljon joutui käyttää energiaa siihen, että hänkin tuli sieltä hän niin kuin voimalla osittain myös alta pois. Ja jälleen ollaan kohta selällään näillä näkymin. Ihan ei päässyt Vauhkonen hyppäämään heti tuonne sivusidoon, tai yritti kyllä, mutta kyllä. Chernobyl seurasi hyvin. Sai pidettyä half guardissa kuitenkin tilanteen. Ja näin pääsee Chernobyl sitten yrittämään omaa aloitettaan. Ne pääseekin siellä sitten ottamaan jaloista kiinni, anteeksi, selän puolelle. Nyt ollaan ensimmäistä kertaa tässä kohtaa niin, että Chernobylilla on aloite. Kyllä. Vielä toki vaatii aika paljon, että tuosta Vauhkonen mattoa saadaan, mutta jopa hieman yllättävää. Joo, kyllä. Hei, ei ole ihan turha kaveri tämäkään. Ei ole. Tuo oli väkevä erä lopetus. Joo, kyllä. Vähän jopa Chernobylilta. Varmasti antaa lisää itseluottamusta tuohon viimeiseen erään. No joo, semmoista tiettyä uskoa varmasti kyllä.
Viron kulmassa sitten. Seconds out, third round. Vapauttelija Sergei Strinsa jakaa sitten uskoa Anatoli Chernobyihin ja Vauhkosta oli siellä oppeja antamassa Kuivanen ja Joona Hannula GB. Kyllä. Ja Vauhkonen saman tien jalkoihin. Tällä kertaa ei edes yritetä käyttää jabia tai mitään muuta. Olisi kyllä mun puolesta voinut hyvin käyttää, kun se viimeksi osui aika kivasti. No, Chernobyhan sai siitä ihan semmoisen puolittaisen puolustustilanteen ihan hyvin. Ja hienosti kyllä sproolas heti siihen alkuun. Yllättävänkin tiukasti saa pidettyä noita jalkojaan siinä. Kyllä. Ainakin vielä, mutta nyt tulee Vauhkosen pää sieltä ulos. Ja mielelläni kyllä katsosin vähän pystyilottelua näiltä kavereilta. Joo, ei kyllä haittaisi lainkaan. Chernobyi hakee vimmatusti tuo yhden jalan alasvientiä ja nyt kamppaamalla. Kyllä. Se oli noin sekuntin verran, mitä Vauhkonen siellä oli, jos niinkään kauan. Nyt oli Chernobylta pikkusen omituinen veto kyllä. Näytti, että hän olisi vähän niin kuin vetänyt gaardiin tuossa, mutta se ei Joo. kyllä ollut. Multa meni ohi, kun juuri erehdyin lukemaan kommenttikenttää no. siellä. Joko siitä Vauhkonen sai kaadon tai sitten Chernobyi veti vähän niin kuin gaardiin, mutta lopputulos on kuitenkin nähtävissä. Niin, kyllä. Saman näköistä on kuin aiemmat kaksi erää. Vauhkonen päällä ja Chernobyi siellä sitten joutuu alla tekemään kaikkensa päästäksensä pois. Vauhkonen tekee tuolla töitä häkkiä vasten. Pitää Chernobyn edelleen matossa. Mutta Chernobyi vaan tulee väkisin sieltä kyllä. pystyyn. Kyllä, pakko nostaa hattua hänen taistelutahdolleen. Mutta sitten taas toisaalta heti kun Chernobyi pääsee pystyyn, niin Vauhkonen kaataa hänet uudestaan. Totta tämäkin. Kyllä tässä. Ja nyt ollaan sitten lähempänä tuolla häkin keskustaa. Sieltä se ylösnouseminen saattaa sitten vaikeutua, kun ei ole häkkiä mitä hyödyntää. Nyt sitten Vauhkoselta hammerfistä ja guardista. Kyllä. Sehän on ihan kelvollinen paikka vapauttelussa lyödä, kyllä. Kyllä. Niin kauan kuin tietää, mitä on tekemässä. Nyt osuu painavasti Vauhkonen kyllä useampaa kertaa, että jos ei olisi ottelu lopuillaan, niin saattaisi olla aika lähellä loppua. Hyvä erän lopetus Vauhkoselta. Kyllä. Mutta ihan kiva nähdä, että Chernobyi sai omat pienet hetkensä tuossa, että ei ollut aivan yhtä päätä kuitenkaan. Juuri näin. Uskoakseni kuitenkin Vauhkonen tämän nimiinsä vie suht selkeästi kaikki tuomariäänin tämän ottelun. Näin ollen sitten palaa voittoisana GB Gymin häkkiin sinne Herttoniemen kautta Roihupellon lähimaastoon Helsinkiin. Winner by unanimous decision, red corner, Rasmus Vauhkonen. Kyllä vaan, ja Vauhkoselle voitto, kuten uumoilimmekin. Niin Rasmus, onnittelut. Millainen fiilis matsista jäi? Kiitos. Voitto on voitto. Hei, 17 vuotta ja 500 judo-ottelua. Jännittikö tänään? Niin mä epäilin, että siinä jonkinlainen rutiini täytyy olla. Mitäs jatkossa on tuota vapauttelu vai judo? Kumpi on ykköslaji, vai viedäänkö molempia tasaisesti? Se nykyään vapauttelu. Ja kahden viikon päästä sitten
Okei, okay, hienoa. Haluan sanoa kiitos mun tukijoille, perheelle, Brickfightille ilman tätä sieltä mahdollista. Hempu sponsoreille, Romulosma ja SNN RPD. Hienoa. Rasmus, kaikkea hyvää sinne Lahteen. Ei toivota onnea, koska onnella ei ole siellä mitään tekemistä. Uskallan väittää, että Suomen vapaaottelut taivaalle on nousemassa yksi pikkuhiljaa tuikkiva tähti pikkuhiljaa. Kyllä, kyllä. Yksi kovimmista lupauksista, mitä meillä on. Kyllä on, on ihan kiistatta. Kylmäpäinen nuori kundi on, tekninen osaaminen on hyvää tasoa. Siitä on hyvä jatkaa Rasmus Vauhkosen ja Primus Fight-tiimin sitten työstämistä GB Gymillä. Niin, mennään ihan seitsemänteen otteluun. Tämä ottelu käydään väli sarjassa alle 77,1 kiloa. Ottelun suunniteltu kesto on 3x3 minuuttia. Mikko Aaltonen-Häkkin oikeutta jakamaan. Ja kovista ottelijoista puheen ollen. Seuraavaksi tulee hallitseva Euroopan mestari. Ruotsista. Hänen seuraansaan MACC Stockholm. Tämä 28-vuotias 177 senttinen ottelija painoi kummituksessa 77 kiloa 100 grammaa. Hänellä on ennen tätä iltaa tilillään 6 ottelua, niistä 6 voittoa. Ladies and gentlemen, to the blue corner from Sweden, Christian Hansen! Hänen punaiseen kulmaan kutsuttu ottelija tulee Suomesta. Hänen seuraansa Sisutsyn Järvenpää. Tämä 20-vuotias 182 senttinen ottelija painoi kummituksessa 76 kiloa 600 grammaa. Hänen rekordinsa ennen tätä iltaa 21 voittoa vai 6 tappiota. Hän on vapaaottelun Suomen mestari. Hän on alle 21-vuotiaiden Euroopan mestari. Hänen lajitaustansa on nyrkkeily. Ladies and gentlemen, to the red corner from Finland. Ja näin saatiin hallitseva Euroopan mestari Omar Tugarev myös häkkiin. Sisukymin mies shoottaa heti jalkoihin, mutta Christian Hansen puolustaa, kunnes sitten päätyy selälleen. Kyllä, Tugarev vie saman tien ottelumattoon. Ja Tugarev on varmuudella tämän illan yksi taitavimmista ottelijoista. Kyllä. Teknisesti aivan jäätävän kovaa osaamista Sisukymin mieheltä. Nyt nähdään sitten, miten Tugarev lähtee tästä rakentamaan.
ollessaan half guardissa. Toistaiseksi vielä ottelu etenee juuri niin kuin Tukarev todennäköisesti haluaa sen etenevän. No tietysti meillä ei Hansenista sen kummempaa statistiikkaa ole, että vaikea sanoa, mutta mielenkiintoista nähdä, mutta helppoa iltaa ei tule. Ei missään tapauksessa. Varmaan tuli paikallaan tai tuo. Joo, ja nyt kaikkien muiden teknisten ongelmien lisäksi YouTubekin alkaa herjaamaan tällä studion puolella. Katsotaan, toivottavasti stream nyt kuitenkin pystyy jatkumaan. Kyllä, juuri näin. Joo, tosiaan Hansen on 6-0 listainen, eli kuitenkin ihan kova tekijä hänkin. Kyllä, ainakin tilastojen valossa. Kyllä. Juuri näin. Vaikea kuvitella, että hän olisi Omar Tugarevin tasoista ottelijaa kohdannut, mutta mistäpä sen tiedän. Ja näin siitä Tugarev pyörättelee jälleen sivulle. Siellä Hansen taitaa sitoa kädestä kiinni. Pitää nyt lyödä Tugarev hyviä pommeja sivulta. Pyrkii vimmatusti hakemaan selkäpositiota ja sen saakin. Nyt molemmat huukit sisällä. Onko tämä lopun alkua sitten? Joo, Tugarevilla todella huukit nyt tuolla paikallaan. Hyvältä näyttää. Vielä 20 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. Ja näin Hansen loppuerän siinä sitten päällä. Ei hirveästi saa kyllä siitä mitään tehtyä, mutta kuitenkin ihan hyvä osoitus häneltä, että paini onnistuu. Juuri näin. No niin, ja toinen erä sitten käyntiin. Tugarev osuu hyvin etukädellä heti kahteen jalkaan ja välittömästi Hansen mattoon. Hansenilla siinä vielä freimaa. Siellä on yksi knee shieldi välissä, jos nyt näin voisi sanoa. Aika lähellä butterfly hookia itse asiassa. Mutta Omar Tugarev ohittaa Hansenin guardit siitä ja pääsee sivusidontaan. Ja nyt ollaan todella todella vahvassa positiossa kyllä Tugarevin kannalta. Mutta Tugarevin lähdössä näytti siltä, että lähdössä mauttaamaan, niin Hansen sai sitten paremmin itseään nostettua sieltä ja nyt ollaankin jo pystyssä. Joskin Tugarevilla edelleen erittäin vahva positio selän puolelta. On kyllä todella väkivahvan näköiset jalat Hansenilla. On kyllä vakuuttavan näköistä tekemistä Tugarevilta. On. Ehdottomasti.
Siellä kyllä ruotsalaista raahataan kuin räsynukkia. Ai, no, tässä näkyy just tämä Tugarevin. Hän on ollut niin monessa liemessä tuolla kansainvälisillä kisa-areenoilla, että hänellä ei ole mikään kiire. Hän työstää ihan rauhassa. Hän tietää, mitä tuomarit arvostaa ja mikään kiire ei ole pakottaa mitään voittoa. Se on juuri näin. Sillä uhalla, että sitten itse saa maksaa siitä. Ja jälleen todella vahva kahden jalan alasvientiote sieltä ja näin kippaa sitten Hansenin selälleen. Hyvin saa sidottua nuo jalat heti tonne, pääsee tuohon päälle. Ja mauntissa mennään. Nyt mauntiin sitten. 10 sekuntia jäljellä, nyt voi hyvin riskeerätäkin sitten lyödä reippaammin, jos tarve. Okei, sieltä tuli virheellistä aikatietoa, olin kuulevina, niin että 10 sekuntia, mutta vielähän tässä on erää jäljellä hetken aikaa. Nyt tulee virallisesti viimeistä 10 sekuntia. Joo, ja ilmeisesti nyt sitten videoyhteydessä jotain ongelmaa ja johtuu todennäköisesti siitä, että täällä on niin hiton paljon porukkaa, että toi jaettu yhteys ei nyt sitten ilmeisesti riitä. Mitään muuta järkevää selitystä sille ei ole, mutta yritetään korjaamaan. Niin, sitäkin ongelmaa. Tänään on ollut kyllä jostain syystä todella hankala päivä niin kuin tämän teknisen toteutuksen osalta. Ja näin lähdetään sitten ottelu viimeiseen erään. Näinkö nähdään heti alkuun jälleen alasvienti? Kyllä kahteen jalkaa Tugarev. Pääseekö Hansen? Ei pääse puolustamaan tilannetta riittävän hyvin. Jälleen löytää itsensä tuolta tatamin pinnasta. Omar Tugarev päällään. Kyllä mahtaa olla turhauttavaa tukholmalaisottelijalle tällainen. Joka erän alussa heti mattoon ja siellä sitten koittaa selvitä ilman, että tulee kuristetuksi tai lukotetuksi. Ja no nyt sitten Tugarev. Pääseekö sinne selän puolelle? Vähän tulee toi meillä ohjaamossa häkki eteen. Tai oikeastaan toi häkin suojus. Ja yhdessä jalassa edelleen Tugarev kiinni aika vahvasti. Ja hieno kamppi sieltä, jolla saa sitten alasviennin tehtyä. Ja jälleen on Hansen häkipinnassa. Pian sieltä kuitenkin ylös ja Tugarev taas selän puolelle. Nyt voisi mielestäni lähteä Tugarev sitten vähän ehkä rohkeammin hakemaan sitä lopetusta, nyt kun mennään kolmannen erän loppupuoliskoa. Ja lähtee lyömään Tugarev sieltä sitten jälleen selän puolelta. Ja riepottelee tukholmalaisvastustajaa. Sieltä jabilla. Ja jälleen kahteen jalkaan Tugarev ajaa vahvasti, mutta nyt vaikuttaa siltä, että Hansen ehkä saisi puolustettua tilanteen. Ei kuitenkaan saa. Kauniisti tömähtää sinne Hansen Tugarevin käsittelyssä häkin pintaan.
jälleen kerran. Ja vielä sieltä viimeiset potkut kylkeen. Tukarevin toimesta. Ja kyllä tää on hyvin, hyvin selvä, mikä tän ottelun lopputulos on. Miesten ottelu. Tämä ottelu on yli 93 kilon sarjassa. Tämä suunniteltu kesto on 3x3 minuuttia. Kohta tänne siniseen kulmaan kutsuttava ottelija tulee Suomesta. Hän tulee Porvoosta. Hänen seuransa on Sport Academy number one. Tämä 31-vuotias 193 senttinen ottelija painoi punnituksessa 121 kiloa 700 grammaa. Hänen lajitaustansa on Brazilian Jiu-Jitsu. Hyvät naiset ja herrat, siniseen kulmaan Marko Partanen! Tänne punaiseen kulmaan kutsuttava ottelija tulee niin ikään Suomesta. Hän tulee Imatralta, hänen seuransa on MMA Imatra. Tämä vasta 18-vuotias 182 senttinen ottelija painoi punnituksessa 117 kiloa 300 grammaa. Ennen tätä iltaa hänellä on tilillään 12 voittoa vai 4 tappiota. Hänen palkintokaapistaan löytyy junioreiden maailmanmestaruus, hopeaa sekä pronssia. Hänen lajitaustansa on niin ikään Brasilian Jiu-Jitsu. Hyvät ystävät, punaiseen kulmaan Matti Auralaa!
No niin, nyt kun lasten nukkumaanmeno aika on ohi, niin voidaan sanoa, että perkele mitä mörköjä häkissä. On. Ja musiikki oli kohillaan. Kyllä. Erittäin reipasta suomalaista metallimusiikkia. Juuri näin. Ja nyt yleisö herää ensimmäistä kertaa todella isosti nyt kannustamaan omiaan, eli Matti Auralaa. Ja on kyllä hurjan kokoinen mörkö vastassa. On. Partasen Marko Porvo. Karmeen kokoisia ukkoja häkki täynnä. On. Partanen aloittaa aika villin lyöntimylly ja Aurala saa sitten tuolta underhookin kiinni ja nyt ollaan sylipainissa. Mielenkiintoista nähdä, minkälainen hahmo Partanen on, koska ei pysty sanoa ennakkoon, kun tuossa Auralla ollaan nähty niin monta kertaa. Kyllä. Tiedetään, että siellä on esimerkiksi painiosaamista löytyy aika kivasti. Niin, se on jännä nähdä, että onko kyseessä pelaajahahmo vai ei-pelaajahahmo. Niin. Sieltä sitten vähän häkki painia, Partanen sen aloitteen siihen tekee, työntää Auralan sinne vasten häkkiä. Aurala nostaa sieltä polvia kroppaan. Kyllä, ja lyö sieltä korvalliselle. Kyllä. Pään takaa. Nyt ihan voimalla raahasi mielestäni Partanen tuossa äsken. Kyllä. Nyt sieltä kulmasta huudetaan Aurallan bravuuria. Onko se sitten käsilukko vai? Käsilukkoa siitä haettiin, kyllä. Oli aika, ei ollut kaukana. Ei ollut kaukana. Nyt Partanen pääsee seläpuolelle ja nyt on sitten vaaran paikka. No Auralla on vakiokasvo noissa jujutsu-kisoissa, eli kyllä hänelläkin matto-osaamista löytyy. Kyllä, ja vapaattelukokemusta aika runsaasti. Kyllä, kyllä. Ihan arvokisoja myöten, niin kuten tuolla kommenttiraidalla on mainittukin jo. Nyt on vaara. Nyt on käsilukon paikka. Saako Auralla puolustettua? Siinä on puoli minuuttia kaverilla aikaa repiä kättä irti. Auralla oli kyllä kädet just äsken. Just niin kuin tuossa puolustuspositiossa kyllä, pitää olla. Nyt lähtee eristämään sitten toista kättä Partaneen. Ja hyvin kontraa kyllä Auralla, pakko sanoa. Ei ole helppo paikka olla tuossa, kun tuon kokoinen mies moukaroi. Kyllä. Tämä on ehkä se pahin paikka. On 10 sekuntia ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Eiköhän Auralla selviä tämän kyllä, siltä erän vaikuttaa. Lopun. Noin, se oli ensimmäinen erä siinä. Auralla aikamoissa mankelissa ensimmäisen erä. Auralla oli aikamoissa mankelissa. Kyllä, kyllä, joutu. Nyt ei kyllä parane jäädä tuonne Partasen mankeli Auralla. Ei kyllä, nyt pitää keksiä jotain omia juttuja. Hyvin väisti Auralla nuo ensimmäiset osumat siitä. Joo, ja lyö itse yli olla painava osuma. Ne menee suojaukseen, Partasen koukut. Hanskille sinne chattiin. Helmikuussa on kuulemma tulossa sellainen tapahtuma, missä on Suomen kovimmat amatöörit tarjolla. Ei pro, no ehkä joku pro-ottelu, mutta amatöörit on siellä kyllä isosti framilla. Joo, saattaa olla, että tämmöinen tapahtuma saattaa olla vireillä. Pidelkää hatuista ne kiinni. Juuri näin.
Imata mies on naamaa! Hieno on kannustus kyllä Auralla. On todella, todella hieno kannustus. Sitä tarvitaan nyt. Partanen on ollut kyllä todella väkevä tässä kierrässä. On, on. Vähän tuli takavyöhenkinen. En ole koskaan nähnyt kenenkään tuolla tavalla heittävä Auralla. En ole minäkään. Ottelu päättyy. Tuomari keskeytyksen. Se oli ihan asiallinen keskeytys mielestäni. Kyllä. Nuori mies, niin ei ole mitään järkeä ottaa ylimääräistä vahinkoa. Selvästi positio oli semmoinen nimittäin, että... Kyllä, kyllä. En usko, että sieltä Auralla olisi alta pois päässyt. Ei, eihän hän protestoinut lainkaan. Ei. Hän oli ihan samaa mieltä varmaan itsekin, että oli ihan aiheellinen. Kyllä. Sitten taitaa ollakin tauon paikka seuraavaksi. Kyllä vaan. Tää tuosta vielä virallinen tuomio ja sitten sitä kautta noin 20 minuutin tauolle. 1 minuutti 31 sekuntia teknisellä tyrmäyksellä sininen kulma Marko Partanen. Olihan se sun. Oli hyvät ystävät, pidetään tässä välissä jälleen 20 minuutin. Ja tosiaan 20 minuutin tauko, eli palaamme 20.30. Juuri näin. Striimi jää pystyyn. Käykää hakemassa vähän jotain särvintä. Evästä.
ottelua mennään niistä ensimmäiseen. Tämä ottelu käydään sarjassa alle 93 kiloa. Sen suunniteltu kesto on 3x5 minuuttia. Kohta tänne siniseen kulmaan kutsuttava ottelija tulee Suomesta, hän tulee Turusta. Hänen seurassa on Finnfighters Gym. Tämä 29-vuotias, 184-senttinen ottelija. Ainoa kunnituksessa 92 kiloa 100 grammaa. Amatöörinä hänen listansa on 15 voittoa 9 tappiota. Ammattilaisena 3 voittoa 1 tappio. Hän on vapauttunut Suomen mestari sekä Euroopan mestaruus 2. Hyvät naiset ja herrat, tänne siniseen kulmaan Turusta, Suomesta, Kirill Andreen! If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to thank God at the moment. Looked around the afternoon. Punaisen kulmaan kutsuttava ottelija tulee niinikään Suomesta. Hänen seuraansa on Valkeakosken Herakles. Tämä 41-vuotias 190-senttinen ottelija painoi kunnituksessa 91 kiloa 900 grammaa. Ennen tätä iltaa hän on uralla ottelut 16 kertaa ammattilaisena. Hyvät naiset ja herrat, punaisen kulmaan Suomi, Valkeakoski, Samu Heikkola! Nyt on Kirill Andreevilla, jos ei muuta, niin ainakin fyysisesti ammattilaisuransa suurin haaste edessä. Kyllä, joo. Tosiaan painoluokka on ylempänä kuin normaalisti Kirill nyt tämän ottelun ottelee. Kirillillä tuoreessa muistissa vielä syyskuulta voitto Hamarasta. Kyllä. Heikkolalla pitkä tauko nyt ammattilaisurallaan. Oliko niin, että edellinen ottelu oli vuonna 2017? Sieltä sukeltaa hyvin Andreejev sitten Heikkolan takakäden koukun alle. Tosiaan Andreejevillä siniset teippaukset ja Heikkolalla punaiset. Kyllä. Nyt oli painava vartalopotku. Oi, ja nyt osuu hyvin Andreejev etukäden koukulla. Andreejev on väkivahva painija.
On kyllä, osaamista löytyy, mutta on myös painavia lyöntejä miehellä. Siitä ikään kuin taittaa. Kyllä. Taittaa sitten Heikkolan sinne maton pintaan ja päätyy half guardiin. Kyllä, half guardissa ollaan tällä hetkellä. Ja siitä on kyllä hyvä lyödä. Kyllä. Ammattilaishanskaa suuhun, jos niikseen. Uskoisin kyllä, että Heikkola pyrkii aika nopeasti nousemaan sieltä ylös. Kyllä. Jos sieltä vain mitenkään pääsee. Sieltä pari iskua Andrej kerkesi antaakin oikeallaan. Mutta sitten Heikkola kyljellään siellä. Ja näin, lähteekö puikkaamaan selän puolelle Andrejev sitten. Heikkola sitoo Andrejevi oikeaa kättä. Kädet taitaa kyllä olla yhdessä ja ovatkin Andrejevilla mielestäni. Heikkolalla on pää tuolta hiusrajasta auki jostain. Joo, niin on. Vuotaa silmiin, se on se aika ikävä paikka kyllä, jos sieltä pahasti veikki aukeaa. Hyvin lyö Heikkola tuonne selkäpuolelle. Noin. Sitten joutuukin Andrejev kääntymään siihen etupuolelle, jota on helpompi tietysti puolustaa Heikkolan. Juuri näin. Noin. Sieltä vähän kyynärpäätä yrittää Andrejev kääntää Heikkolan naamaan. Puolet erästä takana tässä kohtaa. En yllättyisi, jos Andrejev lähtisi kohta pudottamaan jalkoihin tuosta. Joo, juuri näin. Heikkolan yhteen tai kahteen jalkaan. Tuosta ensin vähän prässää ja sitten pudottaa yllättäen. Heikkola taitaa sitoa kyllä Andrejevin toisen käden, eli sinällään sen suhteen vielä turvassa. Joo, tämän kyllä Andrejev osaa, tämän raastava häkkiä vastaan painimisen. Perinteisesti FinnFighters Gymiltä on tuota painiosaamista kyllä tullut. Kyllä. Niin tässäkin tapauksessa. Ja Kirillä tietysti on amatööriuralta aika monennäköistä painia ja ottelia ollut vastaan. Hyvät kokemukset sieltä ennen ammattilaiseksi siirtymistä hiljattain. No niin, nyt ollaan sitten tuossa häkin keskellä. Päästään vähän pystyottelemaan. Ja Kirillillä kokemusta muun muassa aiemmin nähtyä Aspegrenia vastaan pystyottelemisesta. Kyllä. Ei varmasti semmoista nopeutta nyt Heikkolalta tuskin löytyy kuin Aspegrenilta. Ja hyvin lyö vastaan Heikkola kyllä. Ja mielestäni osui aika hyvin tuonne Andrejevin korvalliselle. Kyllä. Ja, sieltä ja sitten taas Andrejev ajaa tuonne kroppaan kiinni ja painaa Heikkola häkkiä vasten. Ja hyvä pääkontrolli on kyllä Andrejeville. Antaa hyvin painetta tuonne leualle. Nyt Heikkola kaivaa sieltä vasemmalla kädellä underhookin. Varmasti pyrkii pian kääntämään Andrejevia sinne häkin reunalle. Mutta taisi olla tosiaan niin, että toi Heikkola tuossa osui pystyssä sen verran, että Andrejev halusi sitten siirtää tuon ottelemisen taas tuonne sylipainin ja häkkiä kyllä, vasten. Kyllä se siltä vaikutti. Se oli painava osuma, minkä pääsi täräyttämään Heikkolan vasemmallaan. Mutta kyllä tässä selvästi huomaa, vaikka otellaankin nyt Andrejevin normaalia painoluokkaa ylemmän, niin kyllä hänellä voima riittää tähän häkkipainiin hyvin Heikkolaa vastaan. Kyllä, ja tekniikka tietysti myös yhtä lailla. Että totta kai. Että hyvin on mennyt siihen nähden, ja jälleen osuu painavasti kyllä. Kyllä. Mielestäni molemmat. Heikkola kädet aika rennot tällä hetkellä, lähtee aika napakasti tuolta. On. Ja näin ensimmäinen erä tulee päätökseen.
Ja näin ollaan valmiita toisen erän alkuun. Toisen erän alkaan. Heikkola avaa alapotkulla. Sieltä Andrejevilta mielestäni ihan napakka jabi. Ja sitten vähän vartaloa välillä. Noi, sieltä sitten. Taisi osua Heikkola ihan hyvin. Andrejev osuu sitten takakädellä tuonne korvalliselle. Noin. Andrejev selkeästi haluaa mieluummin painia. Nyt painitaan tässä aivan selostamon edessä. Andrejevilla ote vasemmasta jalasta kahdella kädellä. Vielä ei saa käsiä lukittua, mutta kun saa, niin uskon, että tästä lähdetään lentoon hyvin nopeasti. Hyvin passaa. Varmasti vähän Heikkola. Samantyyppinen alasvienti hakusessa kuin mitä tuossa ensimmäisessä erässä. Kyllä. Noin, hyvin puolustaa Heikkola toistaiseksi. Hakee Anderhuukke ja kaivaa sieltä. Ja sitten ja noin, ei onnistu Andrejev alasviennissä. Nyt ollaan taas tuossa häkin keskellä. Ja hyvin lyö Heikkola sieltä. Aika paljon noita koukkuja on Heikkola käyttänyt. Kyllä. Tämmöisiä isokaarisia lyöntejä. Joo, kyllä se on selkeästi toi takakäden koukku, mitä hän hakee tuolta kerta toisensa jälkeen. Kyllä. Nyt oli hyvä alapotku sisäreiteen. Taas uhkaa samalla vasemman käden koukulla. Noin, ja nyt taitaa osua Andrejev vastaan siinä. Ja nyt osuu painavasti Andrejev. Heikkola putoaa häkin pintaa Andrejev ja moukaroi. Moukaroi ottelun kesken. Juuri näin. Andrejev osuu vastaan siinä. Tarkka osuma. Ja heti. Joo, ja sen verran kuitenkin niin sanottua tappajan vaistoa, että saman tien kun osui ja Heikkola tipahti sinne selälleen, niin Andrejev kyllä hyökkäsi heti sinne sitten takomaan noin lopettavat osumat. Kyllä se niin kauan pitää lyödä, että homma on kesken, että kyllä. Tulos ratkaisee kuitenkin näissä hommissa. Juuri näin. Toisessa erässä ajassa 1 minuutti 52 sekuntia. Teknisellä tyrmäyksellä sininen kulma Kirillanen. Jollakin lägää siellä lähetys. Nyt ei pitäisi olla kyllä meidän päästä kiinni ainakaan. Nyt on niin sanotusti laaja kaista kunnossa. Ja 3 ottelua on jäljellä vielä tästä illasta. Seuraavaksi nähdään sitten Imatra oma poika, Juho Suvanto. Ja vastaan hänelle tulee Tukholmasta Mashrab Mamadaliev. Suvanto on tosiaan hallitseva Suomen mestari ja alle 18-vuotiaiden MM-hopeamitalista. Viimeksi Hamarassa myöskin keskeytyisi nyt taas täällä. Mikä fiilis ottelusta jäi? Joo, hyvä fiilis. Luulin sitä asiaa, että saisi vähän helpommin, mutta ei kyllä saa. Niin oli pakko vähän jäädä, että seinällä pahoittanut sinua. Toivottavasti ei ollut mahdottoman tylsä. Yritin kaikkeni. Niin. Mitäs tulevaisuuden suunnitelmia urheiluuran suhteen? No nyt on otettu aika monta matsia tässä vuoden sisällä. Mä uskon, että nyt pidetään semmoinen vähän pidempi breikki, pari 3 kuukautta. Andrejev kertoo ottavansa vähän pidemmän breikin, 2-3 kuukautta. Huvittavaa. Monelle se olisi erittäin aktiivista ottelemista. Joo, pitää paikkansa Andrejev tässä vai viikkaa. Ota aika monta ottelua voitokkaasti peräpistä. Kyllä.
nyt uskallan kyllä povata melkoisia suosio-osoituksia, kun Juho Suvanto häkkiin kävelee. Hän on kuitenkin niin kuin tämän häkin yksi halutuimpia nimiä varmasti tälle illalle. Toinen tietysti pääottelussa nähtävä Miro Honkanen. Kyllä, juuri näin. Ottelu. Tämä ottelu käydään keskisarjassa. Sarjassa on 83,9 kiloa. Ottelu suunniteltu testo on 3x3 minuuttia. Häkkiin tuomariksi Mikko Aaltonen. Kohta tänne sinisen kulman kutsuttava ottelija. Hän tulee Ruotsista. Hänen seuraansa MACC Stockholm. Tämä 25-vuotias 181-senttinen ottelija. Ainoin punnituksessa 83 kiloa 700 grammaa. Hänen listansa on 12 voittoa, 6 tappiota. Hänen lajitaustansa on nyrkkeily sekä potkunyrkkeily. Ladies and gentlemen, to the blue corner from Sweden, Mazdab Mami Dalier. No, I'm drifting, catch a sucker, won't be back in bed. No, I'm drifting, catch a sucker, won't be back in bed. Smoke your precious, light up, fish is something fucking crazy. I can shut the electric net, I won't be back in bed. No, I'm drifting, catch a sucker, won't be back in bed. No, I'm drifting, catch a sucker, won't be back in bed. Smoke your precious, light up, fish is something fucking crazy. I can shut the electric net, I won't be back in bed. Show the fucking time to come, bitch, I had to come from that. Focus on its own, bitch, I'm not too broken. All the fuck, stop with them, call to stay, I'm talking gay. Talking to the zone, I'm talking different songs. Bitch, I switch my phone, it must be a man she knows. Virakkaiset ja herrat, pahakkaiset ja herrat. Tänne punaiseen kulmaan kutsuttava ottelija. Hän tulee Suomesta, hän tulee Imatralta. Hänen seuraansa on MMA Imatra. Tämä vasta 18-vuotias, 187-senttinen ottelija, painoi punnituksessa 83 kiloa 600 grammaa. Hänen listansa on huikea 15 voittoa, vain yksi tappio. Hän on vapaattelun Suomen mestari, hän on 18-vuotiaiden vapaattelun MM2. Hänen lajitaustansa Brasilian jiu-jitsu sekä nyrkkeily. Ladies and gentlemen, to the red corner from Finland, from Imatra. Melkoista meihemiä, etten sanois. Kyllä. Sitä on luvassa. Ei ole vaikea arvata, ketä tänne on tullut katsomaan. No ei, ei, ei. Varmasti melkoinen fiilis myös Juho Suvanolle itselleen otella. Vararehtori Suvanto tulossa häkkiin. Nyt löit vyön alle miestä. Nyt löit vyön alle. Sitten no niin. Mennään. Nyt sitten katsotaan, saako kotiyleisö sitä, mitä se on tullut hakemaan. Juho Suvanto on ihan jäätävän tekninen ottelija. Kyllä. Ja sieltä avaa yläkoppula. Oi, oi, oi. Check hookkiinkin tuonne otsalohkoon heti alkuun. Hyvin lähtee käyntiin imatralaisnäkökulmasta ja suomalaisnäkökulmasta tämä ottelu. Juho Suvanto sanoo, että lisää vaan, tämä jalka kestää kyllä.
Alkaa olla pieniä showmiehen helkeitä suunnalla. On, on, pikkuhiljaa. Hyvin on hereillä. Suvanolla todella terävä liike. On, on. Jabilla lähtee hyvä vastustaja. Hyvä taka. Hyvä taka suora tonne leukaperiin Suvanolta. Ja jälleen nostaa Mamadaliev siihen etureiteen. Nyt osuu painavasti. Suvanto puolestaan erittäin painavasti osuukin. Ja nyt hyvin väistää Mamadaliev sitten Juho. Joo, ja tuossa toi etukäden koukku vähän osui sinne Suvantoon samalla. No, nyt osuu myös ruotsalaisottelija. Ja alkaa lämpenemään pikkuhiljaa. Kyllä, kohta lähdetään todennäköisesti yhteen jalkaa alasmeno. Alas vietiin yritys Suvannolta. Uskallan povata tällaista. Se on aika kivasti tarjottimella tuo ruotsalaisen reisi. Se tossa on juuri näin. Ja sieltä. Yksi jalka kiinni, jalkalukko. Tätä on nähty ennenkin. Ei ole ensimmäinen kerta. Ruotsalainen taputti jo. Ruotsalainen taputti jo. Kyllä. Se meni nyt, ohi. Nyt meni Aaltoselta. Noin, noin. Ei liene epäselvää, kuka on tämän häki herra. Suvanto ei päästänyt jalasta irti. Ei. Komeaa, komeaa tekemistä Juho Suvanolta. Jos olisi pitänyt arvata ennen ottelua, miten ottelu loppui, niin taisi ollut mun veikkaus. Ei ollut eka kerta Suvanolta. Onneksi ehdin sanoa just hetkeen, että kohta yhteen jalkaa kiinni. Välillä sitä kuvittelee olevansa kartalla. Onko Juho Mikolle sukua? Kyllä, poika. Joo. Mikko Suvannon poika. Ja kuulemma missään nimessä häntä ei pidä kutsua vararehtoriksi. Joo, tämmönen toivo oli esitetty tuonne kehäkuuluttajalle. Ja luonnollisesti emme siis kutsu sitä nimeä sitten. Joo, sillä nilkalla ei otella vähän aikaa. Ei. Hän kertaalleen taputti, hän lopetti taputuksen ennen kuin Aalto ehti huomata. Kyllä. Sitten hetken kuluttua taputti uudestaan. Ajassa 2 minuuttia 3 sekuntia jalkalukolla. Punainen kulma, Juho Suvanto! Yleisö saa sitä, mitä he ovat tulleet täältä hakemaan. Juho, onnittelut voitosta. Kiitos. Mä niin aika suunnitelmien mukaan. No varmaan kun perin ensimmäisen erän lopetusvoitto tulee, niin varmasti menee suunnitelmien mukaan. Se mun on pakko sulta nyt kysyä tässä. 18-vuotias imatralainen Mikon poika pääkortilla. Oliko paineita? No, oli tietysti tosi paljon paineita. Oli jotenkin jännästi, että lämmittelit olko, niin paineet hän ei jännittänyt näin yhtään. Varmaan ensimmäistä kertaa ikinä. Hieno tulla! Mitä seuraavaksi? Ainakin ensimmäisen suuseen ollaan kerta. Kosmos kosmoksen alakertaa seuraavaksi. Entä sitten tässä urheilusaralla, ei mennä sen tarkemmin yksityiselämään. Ja alle 21 MM-kisat seuraavaksi. Hienoa. Toivotamme niihin koitoksiin kaikkea hyvää. Onnea ei toivoteta, koska onnella ei ole mitään tekemistä. Juho Suvanto! Hieno nuori mies. Kyllä. On ollut ilo seurata Juho. Tervepäinen nuori.
Juhon nousua ja saadaan varmasti vielä jatkossakin seurata. Et on ollut kyllä ilo katsoa ihan häkin ääreltä monessa tapahtumassa. Suomesta on tulossa aika liuta nuoria, todella lupaavia, kovia vapaaottelijoita. Kyllä. Se toki tarkoittaa sitä, että duunia pitää painaa entistä kovemmin ja fiksummin jatkossa. Juuri näin. No niin, hyvät ystävät, meillä on jäljellä kaksi ottelua, illan pääottelut. Mennään niistä ensimmäiseen. Tämä ottelu painorajaksi on sovittu 68 kiloa. Tämä ottelu suunniteltu kesto on 3x5 minuuttia. Vaikeutta häkissä jakaa Asse Hokkanen. Tosiaan illan toiseksi viimeisen hitaan vuoro. Sieltä nyt myös tosiaan esittelyssä Misi Saaristo, FinFighters Gymin ottelija, hyvä pystyottelija ennen kaikkea. Esittelijä ottelija punaisessa kulmassa, hän tulee niin ikään Suomesta, hän tulee Järvenpäästä, hänen seuransa on Sisu Gym. Hän on 28-vuotias, 174 senttinen ottelija, painoi kunnituksessa tasan 68 kiloa. Hänen amatöörirekordinsa on huikea 25 voittoa vai 5 tappiota, ammattilaisena yksi ottelu siitä voitto. Hän on Brasilian jujutsun ruskea myö. Hän on vapaa-ottelun maailmestaruus, kakkonen Suomen mestaruus, ykkönen.
Hyvät naiset ja herrat, punaisessa kulmassa Marko Sarasjärvi! Ja tosiaan punaisessa kulmassa taas sitten täysin eri vahvuuksilla pelaava Marko Sarasjärvi, joka on erittäin, erittäin taitava lukkopainija. Kyllä. Markoa haastattelimme tässä ottelun alla ja aika luottavaisin mieli Sarasjärvi oli. Joo, toki silloin ei ollut vielä tiedossa, että vastustajana on Misi Saaristo. Kyllä näin. Valmistautuminen itsessään sujunut hyvin ja mitään sen suhteen ei ole ongelmia. Klassinen asetelma. Pystyottelija vastaan, mattoottelija lähtökohtaisesti. Sarasjärvi shoottaa välittömästi, Saaristo hyvin hereillä. Sieltä Saaristo lyö aktiivisesti. Joo, ja tuommoista alakoukkua sieltä oli tarjolla, että jos Sarasjärvi siihen shoottaa. Kyllä, kyllä. Molemmat tietää tasan tarkkaan. Tasan tarkkaan toisen vahvuudet. Joo, kyllä se aika selkeätä pitäisi olla, että mitä tässä kumpikin hakee. Molemmat kokeneita amatööriurallaan ja kyllä. Nyt tosiaan hiljattain siirtyneet ammattilaisiksi. Erittäin herkullinen. Yksi itselle illan odotetuimpia matseja. Ehdottomasti. Ja sieltä nyt Sarasjärvi sinne sitten sylille. Kädet on yhdessä. Ja lähtee sitten seuraavaksi varmuudella hakemaan kaatoa. Se on aivan saletti. Hyvä paine Sarasjärvellä. Siinä molemmat kädet lukittuna selän takana. Saaristo puolustaa hyvin. Saa eristettyä Sarasjärven kättä ja nostaa polvea sieltä leukaan. Noin Sarasjärvi selvittää sen ja ottaako jalasta kiinni seuraavaksi vai mitä nähdään, nyppääkö pidemmälle sitten Saaristoa. Ja nostaa polven sieltä. Kyllä. Saaristo freimaa hyvin ja antaa kyynärpäätä lyhyesti siitä. Kyllä. Mutta Sarasjärvi ei kyllä halua päästää tuosta irti missään tapauksessa. Se on selvä ja tämä on varmasti Saaristolla. Nyt on Gilistä tarjolla sieltä sitten. Giljotiinia kyllä ja mennään maton puolelle. Pääseekö Sarasjärvi selkään nyt sitten? Ainakin tästä kova yritys on. Kyllä siellä selän puolelle kiipeää Sarasjärvi. Ja siellä ollaan selkärepussa vahvasti. Kyllä, ja nyt on jalat tosi hyvin tuolla paikalla. Kyllä, on tämmöinen leg entanglement. Kyllä. Grapevineiksikin joskus sanottu. Kyllä. Vähän niin kuin orapihlajaa melkeinpä. Nyt käsi lukkoa. Vahvasti hakee sieltä Sarasjärvi sitten lopetusta. Hyvin pärjää vielä Saaristo. Kyllä. Aika levollisen näköisenä siinä vaaran paikassa. Vielä ei ainakaan toistaiseksi ole saanut Sarasjärvi riittävän hyvää otetta siitä kädestä. Saaristo puolustaa edelleen hyvin suojaa omalla jalallaan kättä, mutta... Ja sieltä Sarasjärvi saa koko ajan ohjeita kulmasta, että mitä pitää nyt tehdä. Kyllä. Nyt on käsi irti. Nyt on käsi suorana, nyt on vaaran paikka. Hyvin passaa Saaristo siihen päälle. Sarasjärvi ei päästä todellakaan kädestä irti. Mitä hän tekee seuraavaksi? Saaristo pääsee irti. Kyllä. Hienoa puolustamista Misi Saaristolta. Kyllä, Misi Saaristolta erinomaista puolustusta tuossa. Sitten ollaan pystyssä. Tämä on Saariston valtakuntaa, tämä homma. Juuri näin. Joskin Sarasjärvellä kyllä on kippiä aika kivasti myös käppälissä. Tarpeen vaatiessa. Kyllä, mutta kyllähän pelihenki on hyvin selvä, on tässä haetaan. Kyllä, molemmat tietää tasan tarkkaan, mitä odottaa. Sieltä Sarasjärvi hämäilee koko ajan noilla tason vaihdoilla. Kyllä. Ja sitten Saaristo pyrkii lyömään riittävän kaukaa eikä olla ojentamatta itseään siihen lähellä. Tämä on hyvä haaste molemmille ottelijoille. Tässä mitataan nyt sitä epämukavuusalueella olemisen kykyä. Joo, ja mielestäni kumpikin ottelija urallaan juuri sellaisessa vaiheessa, että tämä on erinomainen matchmakeaus. Kyllä, tähän. Tykkään. Mun mielestä tämä ottelu parani sillä, kun kyllä. Edellinen vastustaa. Olen ihan samaa mieltä. Sieltä ja nyt vahvaa jo jalkoihin. Mutta edelleen Saaristo hyvin on kyllä kartalla noista. Kyllä. Ensimmäistä erää noin minuutti jäljellä tässä kohtaa, kun Sarasjärvi painaa siellä päällään Saariston leukaperiä. Raastaa häkkiä vasten. Ja sieltä Sarasjärvi nostaa polven kroppaan.
Ja sitten taas Saaristo polven leukaan. Kyllä. Kyllä, puolia toisia otetaan ja annetaan. No, nyt pääsee Saaristo selän puolelle. Sarasjärvi kyllä tosin kontraa sieltä heti. Tämä oli yllättävä. Hieno koukkaus sieltä Saaristolta. Sarasjärvi kyllä nostaa sieltä heti itsensä ylös. Varmasti myös pitää siitä, että pääsee painin raastamaan, koska kyllä hänellä sitä kondista riittää kyllä. Nyt ollaan erä loppuu kyllä kesken ennen kuin tämä lopetus saadaan kyllä paikalle. Kyllä, Saaristo sai hyvin puolustettua. Liian myöhään tuli tämä. Mutta toi olisi ollut kyllä vaaran paikka, jos erä olisi ollut enemmän jäljellä, koska noissa Sarasjärven käsissä on järjetön puristusvoima kyllä, vaikkei se olekaan kaulalla. Niin. Se on juuri näin. Kakkoserä valmiina alkamaan. Toista erää mennään. Sarasjärvi aloittaa alapotkulla sinne pohkeelle. Saaristo hyvin hereillä, lähtee hyökkäämään lyöntikombinaatiolla. Sarasjärvi peruuttaa. Saa aika isoja reaktioita tällä hetkellä Saaristo aikaan Sarasjärvessä, kun hän lähtee hyökkäämään. Kyllä. Hieno. Nyt osui hyvin toi kiertopotku tuonne kroppaan. Kyllä. Todella rennon näköisesti liikkuu Saaristo. Lyö vihaisesti. Kyllä. Takakäsi menee puolittain perille. Kyllä. Sarasjärvi prässää. Hakee sitä alasviennin paikkaa. Sieltä kääntää hienosti Saaristo heti toiseen suuntaan. Hyvä noin alapotku Sarasjärveltä. Kyllä. Erinomainen. Näin, nyt pääsee Sarasjärvi iholle ja heti pyrkii puikkaamaan selän puolelle. Saaristo ei tähän hommaan lähde mukaan laisinkaan. Sarasjärvellä oli hetken aikaa tuommoinen tie clinch tuossa, hän vaihtaa sitten tonne. Nyt hakee tuonne selän puolelle sitten. Kyllä, ja heti mattoon, ei edes lähde niinku laittamaan painoonsa. Yksi sieltä huukki sisällä, nyt on toinen, nyt haetaan tästä selkäpositiota. Nyt on pitkä erä tulossa Saaristolle todennäköisesti. Tuossa jos Sarasjärvi pystyy pysymään, niin on kyllä, nyt on sitten karmea paikka Misi Saaristolla. Koska hirveän kauan erän lopussa siihen ei mennyt, että se käsi löysi sinne kaulalle, tai leualle korjaan. Toki Saaristo Finnfighters Gymin edustaja, siellä vahva paini. Totta kai, osaaminen. Mutta niin kuin on monessa muussakin paikassa sanottu, että there are levels to this shit. Kyllä. Ja nyt kyllä Sarasjärvi on tässä hommassa, hän on aika tekijämies. Hän on ihan parhaita suomalaisia tässä. Nyt on tiukka takakuristus, todella tiukka takakuristus. Saaristo kyllä puolustaa sen, minkä pystyy, mutta kyllä sinne se päättyy. En voi sanoa olevani yllättynyt, kun näin mihin paikkaan Sarasjärvi pääsi. Kyllä, kyllä. Hieno ottelu. Oli. Pettynyt Misi Saaristo. Totta kai, se on selvä. Hän tuli tosi lyhyellä varoitusajalla paikkaajaksi. Joo, ihan puhutaan niinku päivistä ilmeisesti. Kyllä. Mielestäni Saaristo otteli kyllä tohon asti erittäin hyvin, että ei sinällään mitään. Teki sen, minkä pystyi. Kyllä. What
ottelu voittaa. Kuusi kaseja. Ajassa 2 minuuttia 16 sekuntia kuristuksella takaa. Punainen kulla, Arko Sanasjärvi. Vakuuttava työnäyte Sarasjärveltä. No niin Marko, onnittelut poikasta. Menikö ottelusuunnitelmien mukaan? Meni. Mä tiedettiin, että Nisi on aggressiivinen kaveri. Todella kova. Mä tunne Nisi entuudesta, me oltiin mun ensimmäisessä EM-kisoissa. Huone kavereita. Ja Nisi murtu nilkka keskiviikkona. Se vielä perjantaina otteli finaalissa. Mä tiedän, se tiimi omasta kokemuksesta, kuinka kova jätkä Nisi on. Kiitos Nisille, että pääsi tänne. Mun vastustaja Peru maanantaina. Tässä on ollut melkoinen viikko. Voitu uusi vastustaja. Et keksittiin sopiva gameplan ja kuinka se ollakaan. Se on ainoa peli, mitä mä pelaan, koska mä oon paras siinä, mitä mä teen. No niin, se oli ihan selkeästi toi takakuristus sun, spesiaalitekniikkoja. Täytyy kyllä sanoa tähän väliin, että Missi Saaristo esitti kyllä vanhan liikon vapaatteluhenkeä lähtemällä lyhyellä ajalla tähän otteluun. Annetaan hänelle siitä vielä ihan täysin. Mutta Marko, sulla on aika huikaiseva määrä otteluita jo takana. Mitäs vapaaottelusaralla tai DJ-saralla tulevaisuudessa? Kyllä se vapaaottelusaralla menee. Tämä on mun elämä. Tämä on kaikki, mitä mä teen, kaikki, mitä mä haluan tehdä. Mä haluan mun elämältä ainoastaan parasta, niin, mitä mun vapaaottelu-uraan tulee. No niin, sitä tavoitetta kohti, onko seuraavasta ottelusta jo keskusteltu? Kiitos sponsoreille, Markus Meri ja Altaneri Biocom. Kiitos. Kiitoksia Marko. Marko Sanasjärvi. Kyllä niin kuin lämmittää isosti hyvän ottelun päätteeksi vielä, kun ulosanti on kelvollista ja fiksua. Tykkään isosti. Ehdottomasti. Kyllä. Todella tavoitteellinen urheilija kyseessä ja ei häpeä sanoa sitä laisinkaan, että tavoite on todella todella korkealla. Hän sanoikin, että haluaa olla maailman paras. Juuri näin, juuri näin. Sitten toi sillan pääottelu aika seuraavaksi. No niin, tää maistuu. Ollaanko me valmiita ilman pääotteluun? Pääotteluun häkkii tuomariksi Mika Moukari-Sikkonen. Ottelu suunniteltu kestoon 3x3 minuuttia. Ottelu käydään kevyessä sarjassa alle 70,3 kiloa. Siniseen kulmaan, Sergei Chers! Pakko sanoa tästä ottelusta, mikä on nyt alkamassa. Molempia ottelijoita aika paljon nähneenä. Vastustaja Sergei Cheles on erittäin, erittäin räjähtävä ja tekninen ottelija. Ja hän saa vastaansa Imatran oma poja Miro Honkasen, jonka jujutsupeli on todella, todella vaarallista. Ja sen lisäksi nyrkkeilykin ja pystyottelu sujuu ihan mukavasti. Nykyään siihen on panostettu viime vuosina. Painoluokka tähän viimeiseen otteluun 70,3 kiloa.
Hän tulee Eestistä, hänen seurassaan Tokun Tallin. Tämä 26-vuotias 177 senttinen ottelija painoi punnituksessa 70 kiloa 200 grammaa. Hän on uralla aloittanut 11 kertaa. Hänellä on 8 voittoa, vain 3 tappiota. Ladies and gentlemen, in the blue corner from Estonia, Sergei Sanders! Ja siinä esittelyt miehelle, joka taitojensa puolesta ei esittelyä kaipaa. Sergei Zeles on kyllä todella taitava ottelija. Hän tulee Suomesta, hän tulee Imatralta. Hänen seuransa on MMA Imatra. Tämä 22-vuotias 187 senttinen ottelija painoi punnituksessa 69 kiloa 800 grammaa. Hänen lajitaustansa on Brasilian jujutsu, potku, nyrkäily sekä nyrkkeily. Hän on urallaan otellut 33 kertaa. Hänellä on 23 voittoa vai 10 tappiota. Hän on maailmanmestaruus vitonen. Maailmanmestaruus kolmana alle 21-vuotiaita Suomen mestari. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, niitä rekkaalla from Finland, from Imatra. Miro Ruoska-Honkanen! Aikamoinen mökä täällä pöntössä. Siellä vielä Rexiltä viimeiset ohjeet ennen erää alkua ja ollaan valmiita ottelemaan. Todennäköisesti Honkanen haluaa päästä suht nopeasti mattoon, koska siellä hän on äärimmäisen vaarallinen. Kyllä. Zeles on kyllä todella monipuolinen ja kippiä moderni, moderni vapaa-ottelija. On nähty hänen otteitaan ihan näin häkin ääreltä ja on kyllä hiton taitava. Honkasella selvä ulottuvuusetu, niin kuin usein hänellä on. No niin, ruoska chantti. Hyvää, tehokasta jabityöskentelyä Honkaselta. Kyllä, ja aloite on nyt selvästi hänellä tässä kohtaa. Pitkältä lähti Zeles lyömään tuota yliolan koukkua, aivan liian pitkältä. Vähän semmoista pientä kankeutta jopa yllättävästikin tuossa Zelesin äskeisessä lyönnissä. Vähän semmoinen pakottamalla ehkä lähti. Ehkä se rentous sieltä löytyy pikkuhiljaa. No niin, ja sieltä Zeles sitten. Alas vienti. Shoottaa pitkältä, mutta tehokkaasti. Kyllä, ja toisin kuin monella muulla, niin tämä ei ole Honkaselle mikään ongelma olla selällä, että hänellä kyllä löytyy juuri näin. Melkoisia tosin nyt ollaan kyllä todella häkkiä vasten, mikä ei ole kiva paikka olla. Kyllä, sekin pitää paikkansa. Sieltä lähtee Honkanen rakentamaan pikkuhiljaa puolustustaan. Sieltä on jo tulossa selvästikin sviippi. Hän lähtee kääntämään heti itseään, että saa lisää tilaa tuohon ja siellä on selkeästi käsilukko. Hyvin Zeles suojaa päätään kyllä. Tuossa. Ja luulen, että käsilukkoa haetaan. Hienosti puolusti Zeles. Joo, se oli hyvän näköinen käsilukko. Uudestaan, nyt on kiinni. Oi, näyttää todella pahalta. Nyt näyttää pahalta Zelesin. Ilme vaihtui aika tuskaseksi. Ei suostu mies luovuttamaan. Ei luovuta. Se oli mutta voi olla, että huomenna saattaa kyynärpää olla pikkasen kippeä. Oli sen näköinen, että kohta sijoiltaan ihan huolella. Sitten triangelia. Sieltä kaivaako kolmiokuristuksella ruoskavoiton. Ei vielä ainakaan. Hienosti kulmaa Miro Honkanen. Tuo pakko olla aika tiukalla kyllä tuo ote. Aika. Melkoinen aika seppä tämä Zeles, kun ei miehessä ei vissi jostain off-kytkintä sitten. Zeles on päätellyt, että minä en taputa ainakaan, se on yleisön hommia. Kyllä. No, niin tai näin, niin kyllähän tämä nyt selvästi Honkaselle menee. Siinä oli useampi lopetuksen paikka, kyllä.
kaikki, että se oli aika perkeleen kireellä. Joo, se oli kivuissaan kyllä ihan selvästi. Tuli jo semmoisia irvistyksiä ne jälkimmäisessä. Kyllä. Tai siinä käsi lukossa. Suorassa sellaisessa. Täytyy muistaa, että se koko tilannehan lähti nimenomaan Chelesin alas vielä. Kyllä. Mutta Honkasellaan tosi hyvä toi guardipeli. Hän on todella, on. Todella on hienosti aggressiivinen ja vaarallinen tuolta guardista. Kyllä. Ihan maukas spinning backfist lähti sieltä Chelesiltä. Yleisö tietää, mitä heidän tehtävänsä on. Kannustus on todella raivokasta. Chelesiltä hyvä alapotku. Luulenpa, että Chelesi ei kyllä halua enää mattoon mennä äskeisen nähdyn perusteella. Nyt osui hyvin Honkanen. Joo, etukädellä. Joo, kyllä. Sieltä hyviä potkuja naputtelee Chelesi oikealla jalallaan. Marko. Hienosti on jalassa kiinni Honkanen. Ja näin. Honkanen vie ottelun tonttiin. Nyt ollaan sitten imatralaisen osaamisalueella erittäin vahvasti. Kyllä. Chelesi sitoo ihan hyvin ja pääseekö kääntämään itsensä peräti selän puolelle, mutta Honkanen tulee ylös. Oli Chelesiltä aikamoinen sviippi. Oli. Kerää yhden osuman leukaansa kyllä Honkanen tuossa ylösnousun yhteydessä. Nyt lyö painavasti Chelesi. Nyt on hänellä selvästi parempi momentti. Joo, hän on osunut kaksi kertaa aika kovaa. Kyllä. Hyvä, sieltä etukädellä vähän kaverin menohaluja pois. Ja uudestaan vaan jalkoihin mielestäni, niin siinä olisi hyvä tontti nyt, kun kyllä, Chelesi tulee eteenpäin. Noin. Sieltä spudari heivarin alhaalta, alapuolelta kahteen jalkaan ja ukkomaahan. Joo, Honkanen katsoi pari kertaa, että sieltä tulee se yliola ja kyllä. Seuraavasta mennään ja näin tapahtuu. Nyt sitten vaan olisi tärkeää saada itselleen tuosta vähän vahinkoa tehtyä vielä. Chelsea tuohan tietää erää ihan lopussa. Ei ole mielestäni. Se on, kuulkaa ystävät rakkaat, viimeisen ottelun viimeinen erä käsillä meillä. Nyt nautitaan vielä ruoskahuutojen kuuluessa. Ottelu ei missään nimessä ole selvä mielellä, että mitä ei, tässä ei käy. Ei todellakaan. Kaikki on pelissä, ehdottomasti. Pitkältä lähtee. Honkanen shoottaa pitkältä, mutta saa yhden jalan kiinni. Kyllä, mutta saako sitten kuitenkaan alasvientiä? Se jää nähtäväksi. Hienosti passas Chelesi siihen päälle. Jää kuitenkin alle. Nyt saa guardin kiinni. Chelesi tiputtelee sieltä aika painavia pommeja. Kyllä. Toistaiseksi mennään Chelesin komennossa vielä pisteiden valossa. Honkanen käsi kiinni. Ja nyt on hienosti. Ei. Irtoaa.
tämä satelle. Ja kyllä nyt sitten virolaisen laariin ehdottomasti tämä. Nyt taas sieltä sidotaan toi toinen käsi kiinni ja lähdetään sieltä sitten rakentamaan. Kyllä. Saadaanko mahdollinen triangelipositio, jos saadaan tuo toinen käsi työnnettyä tuolta? Kyllä, se varmasti on Honkasella ajatuksena, että nostetaan vähän gardia ja sitten ujutetaan toi Chelesin vasen käsi sinne triangelin ulkopuolelle. Näin, nyt Chelesillä hyvä ote siellä. Klassikko! Klassikko! Kaunis viippi. Se oli oikeastaan ainoa järkevä, mitä tuossa oli mahdollista. Se näkyy jopa tänne selostamoon niin kuin useampi sekunti etukäteen, mitä kyllä, se on tekemään. Itse sitoi itsensä Honkaseen kiinni, niin että hänellä ei ollut tukipistettä käsille. Nyt pitää lyödä Honkasen ja kyllä paljon pisteitä laariin, mikäli meinaa tämän viedä nimiinsä. Ei auta jäädä siihen päälle ei pelkästään. No juuri näin. Kylkeen ja päähän vuorotellen, niin kyllä sillä hyvä tulee. Vahvasti lähti siltaamaan ja kääntämään Chelles. Tuossa positiossa, jos pysyt ja naputtelet noita osumia, niin kyllä se erä tulee siitä. Todennäköisesti juuri näin. Sieltä pari kylkeä ja päähän. Ja siinä olisi varmaan voinut myös rintakehällä lämmätä Chellesiä. Tärkeintä on nyt kuitenkin se, että saa pidettyä tuon position. Ja nyt takoo Miro Honkanen kuin riivattu. Kuunnelkaa tätä yleisön mylvimistä. Aivan mielipuolinen meininki tällä hetkellä Imatralla. Aivan mielipuolinen meteli. Ja näin. Ja sitten katsotaan, miten käy. Kyllä, teitä oli ennätyksellisen paljon. Kiitos jokaiselle. Mitenköhän sitten?